meillä eri toimijoiden kesken, niin viime keväänä järjestää. Siitä keskusteltiin monen eri tahon kanssa, mutta sitten silloin ei noussut se pystyyn ja sitten taas lumet sulaa, niin päädyttiin, että nyt pitää saada tämä aikaisemmin järjestettyä, niin kun kesä tulee. Oli jo alun perin tarkoitus pitää sattumalta sattu samalle päivälle, kun oli tämä SM-pilkkikisa ja sitten siirsimme jälleen. Ja tähän Uusiseuran järjestelmä SM-pilkkikisahan pilkkiviikkoa on jo itse asiassa alaspatkun tapahtunut, niin kunnioitimme sen verran, että ja toivomme, että kaikki, jotka on talkoossa siellä, niin pääsivät myös tähän seminaariin. Mutta pitemmittä puhetta, niin tässä on puheenvuoro pitää koskitalkkari Juhani Kyllönen Kuhmosta, taimenkalastuksen ykköskohde, ja sitten on johtava vesitalousasiantuntija Kimmo Aronsuu, Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskus, Kuusingin säännöstelyn kehittäminen, ja sitten Kuusingin leiritalo Jari Liflander, Kuusin kalasmatkailusta ja Naturpolis Kuusamon ja Kuusamon kalasmatkailun merkitys ja kehittäminen. Ja sitten on kommenttipuheenvuoro ohjelma merkitty Kuusamon kaupunginjohtaja Jouko Manninen tähän niin näitä esityksiä päätteeksi, mutta Jouko äsken pyysi toive, että kello 17 paikkeilla olisi hänen puheenvuoro, koska kello 18 paikkeilla, että koska hänen pitää päästä seuraavaan tilaisuuteen ja sitten vesialueet omistajat ja kalastusseurat ja yleiskeskustelu. Ja aloitamme Kuhmosta. Kuhmo on esittänyt haasteen Kuusamolla ja kuhmolaiset siellä vesialueet omistajat, kalastusseurat ja Kuhmon kaupunki niin yhteisesti kehittää Kuhmon kalastusmahdollisuuksia. Ja he ovat lanseerannut tämmöistä Kuhmosta taimenkalastuksen ykköskohde. Eli aloitamme täällä kuhmolaisten esimerkillä haasteella ja esimerkillä meidän Kuusamolle puheenvuoron. Eli koskitalkkari Juhani Kyllönen, ole hyvä. Joo, kiitoksia ja minunkin puolesta mukava kun kutsuttiin tänne. Ilmeisesti asiantuntijoita paikalle, kun minäkin kelpasin. Mutta tosiaan tuommoinen nykyään puhutaan trollaamisesta, niin tuo otsikko on lähinnä siitä, että tahallaan pientä haastetta heitetään sekä Kuusamaan että eri puolille muuallekin Suomeen. Luonnonvarainen taide erityisesti, niin siellä on mulassa tässä maassa, se on kylmä tosiasia. Sitä ei pysty kiertämään eikä silottelemaan yhtään millään. Se vaatii monien eri ryhmien yhteistyötä, että siihen saadaan jotakin muutosta tehtyä. Kuhmossakin on tilanne se, että siellä on vuosikausia istutettu pyyntikokosta. Rautalammireittiläistä keskisuomalaista taimenta, niin kuin varmaan aika isossa osassa Suomea on tehty. Ja luonnonkalakannat vain menee koko ajan alaspäin. Eli kun se konsti ei selvästikään toimi, niin jotakin täytyy tehdä toisella tavalla. Ja tietysti ne toimenpiteet, mitä lähdetään tekemään, mitä lähdetään suunnittelemaan, niin niillä pyritään luonnonkalakantojen vahvistamiseen, mutta saman tien myös sitten tietenkin niillä on suora vaikutus kalastusmatkailuun ja matkaileviin kalastajiin. Ne on myös kaksi eri ryhmää, se on hyvä muistaa. Kalastusmatkalaiset. Tämän otin ihan pikkusen huumorin mielessä. Kuhmo ei minkään matkan varmaan. Tiedätte varmaan nämä teepaidat, mitä myydään. Ja me ollaan käännetty tämän positiiviseksi tämä asia. Ei olla minkään varrella, kun ollaan kohteessa. Ja se on kylmä fakta silloin siinä mielessä. Eli me ollaan toki syrjässä kaikilta isoilta valtateiltä, Vitostie on lähinnä, sekin on 100 kilometrin päässä, että meille täytyy aivan asioikseen tulla. Se on tietysti niin kuin kotimaan kalastaville ihmisille, niin välimatkat on ehkä pitkiä, mutta jos ajatellaan matkustajia, jotka tulee vähän kauempaa Euroopasta tai muualta maailmasta, niin jos ne pääsevät Helsinkiin asti, niin sitten loppumatka Kuusamoon tai Kuhmoon, se ei käytännössä merkitse yhtään mitään, niin sitä ei ainakaan voi tekosyynä pitää, miksi jotakin asiaa lähdettäisiin tekemään. Kuhmo on aika iso alue. Meillä on melkein 5500 neliökilometriä maata, 1600 järveä, arviolta 3-4000 kilometriä jokivesiä, lukematon määrä puroja, pikkulampia. Ja Kuhmossa on tulossa hanke, jossa kartoitetaan kaikki Kuhmon kosket, mutta on niin varovainenkin nopea laskenta retkikartasta. Nämä osoittaa sen, että Kuhmossa oli 200 nimettyä koskea. Ja meillä on yksi ainut pato, ja se on täällä Sotkamon rajalla Katermassa. Siellä on voimalaitos, ainoa betonimuuri, minkä läpi kalat ei pääse ylöspäin.
Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että meillä on infra kunnossa kalakannoilla, vaelluskalakannoilla. Eli siellä on tilaa liikkua kaloilla syntypaikoiltaan syönnöksillä. Meillä on muutamat isommat järvialtaat, joissa on vaihtelevalla menestyksellä tänä päivänä muikkua, mutta kuitenkin ruokaa sieltä löytyy. Eli kalat pääsee syönnökselle, jos vain sitä luonnontuotantoa jostakin löytyy. Kuhmon koskille tapahtunut. Siellä on tapahtunut itse asiassa ihan sama kuin monessa muussakin paikkakunnalla Suomessa. Siellä on kosket perattu. Ne on tämmöisiä rännityyppisiä tunnettu perhokalastaja Kuhmolla. Antti Vanninen sanoo tätä Vuonteen koskea Kuhmosta, että se on kaikkien ränniien äiti. Ja sitä se kyllä on, että lyhyen 150 metrin matkalla niitä koski, mitä niillä on pituutta, niin se tipahtaa 2,5 metriä. Ja se on käytännössä kuin ränni tuo koski. Ja sieltä on kivet siirretty syrjään. Ja minkä takia näin on tehty, niin se on varmasti tuttuakin monille, mutta Kuhmohan on ollut hyvin voimakasta tervanpolttoaluetta aikanaan. Eli sieltä on soutamalla viety Ouluun asti Kuhmossa tehty terva, ja noita veden väyliä on aukottu kiveämällä ottamalla pahoja kiviä koskista syrjään. Ja sen jälkeen sitten vielä tuli aikanaan tukinuitto, niin sitten otettiin vielä lisää noita kiviä, ja pieniäkin puroja on aukottu puutavarakuljetuksia varten aikanaan. Ja siitä on seurannut se, mitä monet ihmettelevät, että kun nyt tehdään koskikunnostuksia, niin minkä takia sinne pannaan kiviä lisää koskeen, että eikö siellä ole niitä kiviä. Niin käytännössä kun tehdään tuollainen ränni, siinä kulkee vuoron perään tukkia ja jäätä, niin sieltä lähtee se sora ja tuommoisen louhikkoon taimen ei kuudessa tarvii nimenomaan sorakon. Ja sitten vielä sinusta tämmöisen ilojärkeleen ja sen soran väliin vielä vähän pienempää kiviä poikasille suoja-alueeksi. Eli siinä selviää se, että minkä takia näitä kunnostuksia joudutaan tekemään. Mutta Kuhmon tilanne on hyvin monella koskella tuon näköinen ja varmasti täällä ja monella muulla paikkakunnalla. Toinen ongelma, mikä on jokivesillä, on ojittaminen. Suot ja metsän, niitä on hyvin voimallisesti ojitettu ja Kuhmossa varsinkin tietyillä alueilla on hyvin laajoja suoalueita. Jos katsoo maastokarttaa, niin ne on kuin kammalla vedetty pitkiä sinisiä viivoja, ojaviivoja, jotka menee valtaojiin sitten ja sieltä edelleen päätyvät tuonne vesistöihin. Ja käytännössä se rehevöittää näitä vesiä. Siellä vanhat kutualueet tulee liettymään, sieltä tulee väistämättä kuitenkin jonkun verran sitä tavaraa läpi. Ja vuosikymmeniä, kun tänään on päässyt tapahtumaan, niin perinteiset vanhat kutualueet vaatii puhdistustoimenpiteitä vähintäänkin. Mutta Kuhmossa on hyvin selkeä rehevöitymisongelma. Vielä siihen omakohtaisesti siitä 30 vuotta sitten, kun ensimmäisiä kertoja kävin Kuhmossa perhokalalla. Hänäsi Koskella, Kaarneen Koskella ja muutamalla muulla, niin siellä oli kauhean kirkkaat sorakot vielä siihen aikaan. Sen jälkeen silloin kovasti ojitettiin siihen aikaan. Tänä päivänä siellä kasvaa vihreä limaheinä vähän joka paikassa. Eli ne on rehevöitymisen merkki. Samoin särkikalakannat hyvin vahvassa kasvussa ja sen perässä tulee sitten hauki. Hauille paljon ruokaa, niin kyllä se siellä viihtyy. Eli täällä on hyvin monisäikeiset nämä ongelmat. Yleensä lähtökohtaisesti on niin, että kun ihminen tekee luonnolle jotakin, niin asiat ei yleensä mene paremmaksi. Toki nämä kunnostustoimenpiteet, nekin on ihmisen toimintaa, mutta niillä koitetaan paikkaa, mitä virheitä ei saa. Palata vähän taaksepäin siinä luonnontilaan. No tässä on 90-luvun alusta. Siellä näkyy Kalliojoen reitiltä, minkä näköistä oli aika lailla perattua tasasta luomaa. Siellä on rantapajukkeisessa kaikki kivet nosteltu hitaasti virtaavasta metsäjoesta. Ja joskus maailman aikaan ajateltiin, että pannaan kuokkakone tuonne jokivarteen ja siirrellään kivet takaisin ja kaikki on hyvin. Kaikki ei ole hyvin, ne on paremmin kuin tuollaisessa perattussa luomassa, mutta ei riittävän hyvin kuitenkaan. Ehkä niin kuin sanoin, niin siellä on uittojen ja muiden mukana tämä sora-aines, minkä taimen varsinkin harjus tarvitsee kutualueelle, niin se on täysin kadonnut. Isojen kivien palauttaminen on ensiaskel. Nuo isot kivet tietenkin pitää sitten soran paikallaan hyvin, kun sitä sinne aikanaan lisätään. Ja tuossa näkyy tietysti, että aika kiviseksi se on tehty aikanaan. Tämä on pikkusen alempaa samalta joelta, mutta tämä on nyt vähän isompia kunnostusten jälkeen. Näyttää silmämäärin on vähän niin kuin luonnonmukaisemmalta koskivedeltä. Mutta tämä on niin kuin 90-luvun tyyli ja tapa, ja varmasti en tiedä miten Kuusamossa on tehty, mutta monella paikkakunnalla kunnostukset on tehty
tehty tuohon tyyliin, että pannaan kivet koskeen ja ollaan tyytyväistä, tuli tehtyä hyvä työ. Se on hyvä alku, mutta se ei yksin riitä. Otin tähän sisällysluettelon Pajakkajoen kalataloudesta kunnostussuunnitelmasta. Pajakkajoki virtaa Kuhmon keskustan läpi ja se on vesimäärältään Kainuun suurin vapaana virtaava joki. Siinä on kesähelteelläkin, jos nyt oikein muistan, niin 49 kuutiota sekunnissa on virtaama. Niin kohtuullisen paljon menee vettä, sitä ei se laskee tämä reitin alapäässä sitten on tosi, joka on säännöstelty järvi. Se on ainoa tosiaan tämä Katermanparon yläpuolella alue, tämä Ontonen, joka on säännöstelty vesi. Muuta meillä on luonnontilaiset virtaamat yössä ja järvissä niin kuin ei säännöstelyä ole muualla kuin Ontonissa. Kuhmon kaupunki, ELY-keskus ja EU ja monet muut tahot on yhdessä toimineet useamman vuoden ajan niin voimallisesti näiden virtavesien ennallistamiseksi. Ja tavoitteena on nimenomaan luonnonkalakantojen elvyttäminen, mutta on samalla sitten tietenkin tämmöisessä paikassa, joka on keskellä kylää, näiden kohteiden saaminen virkistyskäyttöön kaikille muillekin. Ja tämä tehtiin tämänhetkisen parhaan tietämyksen mukaan. Tämä on konsulttitoimisto, joka hoitaa näitä vesistökunnostuksia, heidän tekemä kunnostussuunnitelma, joka on hyvin seikkaperäinen. Täällä on, oli muistaakseni noin 70 sivua kaiken kaikkiaan tätä tavaraa, jonka pohjalta tämä kunnostusta lähdettiin toteuttamaan. Ja tässä on joitakin kuvia Kuhmon keskustan alueelta, miltä tämä Kosken alue näytti ennen kunnostusta. Virtaahan oli varsinkin tuolla Möljän sisäpuolella, pohjoispuolella olevassa pienessä luokassa, niin hyvin vähäiset, eli se kasvoi lähinnä heinää ja paivua tuo pikkuoma tuolla. Sillä ei kalastolle minkäänlaista merkitystä ollut oikeastaan ollenkaan. Ja sitten tuo eteläpuolinen ranta Koskesta, niin se oli hyvin kuiva kivikko kesähelteellä. Siellä oli mustat kivet metrin pinnan yläpuolella, että siellä ei mitenkään kala viiä. Ja tämä on melkein kuin sote-uudistuksen kaavakuva. Sellaisia kuvittavia kuvia on kaikki varmaan lehdissä nähty. Vaatii asiantuntemusta piirtää tuo ja myös selvittää siellä työmaalla aikanaan, mutta insinöörit tekivät tarkat suunnitelmat, miten vesi saadaan virtaamaan koko joen leventäjältä sen kunnostuksen jälkeen. Ja se oli ensimmäinen tärkein päämäärä, että saadaan virtaamaan koko jokialueen leveydellä. Sen lisäksi tehtiin isot kivikkoalueet tänne sillan alle, suuret kutusorakko. Ja kaikki tämä muu tummempi sininen on semmoista poikasten suojakiviä. Eli sorakko, kutusorakko pitää olla pyöreä, se ei saa olla terävässä särmästä kiveä ja 20-50 millin raekoko on sopiva. Ja sitten pienpoikainen tarvii semmoista 100-300 millia, vähän isompaa murkulaa, minkä poloihin se pääsee piiloimista suojapaikaksi. Ne on kaikki piirretty tuohon suunnitelmaan. Sitten 2016 syyskuussa lähdettiin työhön. Tässä tulee nimenomaan tätä poikasten suojakiviä. Siinä on ensimmäinen kuorma, joka kipattiin Pajakkajoen rantaan ihan Kuhmon keskustassa. Kirjastoa vastapäätä on tuo paikka. Kuopion teholouhinta oli firma, joka tämän työkohteen kunnosti. Ja tuollaisella pienemmällä koneella tehtiin tuota pikkuväylää, tuota sanotaan lastenaltaaksi tuota paikkaa. Se on kirjaimellisesti tänä päivänä sitä huomenna. Korjaa ylihuomenna, sinne pannaan taimenemätirasioita. Eli sinne uusi sukupolvi lähtee kasvamaan. Siellä on Kuhmon kirjaston puoli tämän vastapäätärannalla. Kahdella koneella me alettiin levittää juontaa pikkuhiljaa tuolta kutusoraa ja poikaskiviä tuosta alaspäin. Tuossa oli yllätys, tässä oli sillan yläpuolella toistakymmentä metriä syvä monttu, sinistä savea, hyvää savea. Ja tuo iso kone tuosta pian tuon kuvan jälkeen piti kiireesti peruuttaa pois. Mutta meillä olisi siellä edelleenkin puolta muistomerkkinä kunnostuksesta. Ja tämän näköistä tässä nyt sitten tuli, kun olisi tämä video. Kunnostettu pikkuoma näyttää täältä, eli siellä on sopivasti monimuotoisuutta. Se ei ole tasainen se pohja, siellä on kuoppaa, matalampaa, pintakiveä. Ja sitten kutukarkeata soraa ja sitten on tämmöistä isompaa suojakiveä poikasen. Eli kaiken puolin monimuotoiseksi pyrittiin tekemään tämä kunnostus. Tässä on muutamia kuvia tästä kunnostusajalta. Kirjastoranta on tuolla sillan yläpuolella ja tässä tosiaan tämä veneen vetosuisten möljä. Sen tämä pohjoispuolinen ranta, niin siellä on sitten tuommoinen pikkuomo. Meillä on käytännössä
melkein 500 metriä pitkä poikasalue keskellä kylää tuossa, joka on aika hyvin suojassa. Koskelokkainen tulee vähän ruokailemaan loppuun, kun alan joutua, mutta muuten se on uistimiehille liian matalaa ja kalat on liian pieniä sillä puolella, että poikaset saa kasvaa rauhassa. Ja ammattitaitoinen konekuljettaja, niin sitä oli ilo katsella. Toinenkin kone ottaa kuorma-auton tuomaan kivitavaraa, nostaa päävirtaan, toinen kone rouhii toiselle puolelle läjään työmaata varten tuota kivimateriaalia. Tämä eteläpuolen ranta on suojelualue siinä ja yksityisen maalla vielä, niin sinne ei voitu koneella mennä, niin jouduttiin sitten vielä juontamalla tekemään tätä. Ja tässä näkyy nyt sitten välittömästi sen kunnostuksen jälkeen Pajakkakoski sillalta alaspäin, minkä näköinen se on kunnostuksen jälkeen. Ja tästä kyllä saatiin monenlaista kritiikkiä, että kaikki kivet on sorana jo hiekaksi avautuneena kevättulvan jälkeen ja yksikään kivi ei pysy paikallaan ja veromiehet teki itselleen mieleisiä paikkoja ja kaikkia muita mukavia vastaanväittämisiä. Niitä tulee aina kun jotain uudistetaan, niin suomalainen pyrkii vähän vastustamaan tai ainakin joku sanoo sen ääneen pelkää muutosta, mutta jos nyt ajatellaan, että tästä kohtaa tuonne rantaan asti kaikki on näin matalalla kivellä, olisi mustana kivenä pinnan yläpuolella, niin tuossa näkyy jo heti selvästi muutos, että siellä virtaa vesi tosi matalan veden aikaan. Ja sitten tästä nämä kivijuotit tehtiin viistosti tuonne rantaan päin, että siellä on todellakin jatkuvasti virtaa vesi läpi. Siellä on kutusorakoita siellä täällä piilossa. Meillähän kävi sillä lailla vielä mukavasti tässä, että nyt heti tämän kunnostuksen jälkeen niin 4 viikkoa tuli taimenen kutuaika ja kivet oli vaaleita vielä tuolla pohjassa, niin koska sillalta pystyi katsomaan suoraan sillalla niin kutupari sillä tekee pesä kuoppaa ja on ihan toinen toisissaan kiinni, että meillä oli kutukalakongausta, eli siinä mielessä näyttää hyvältä, että onnistuttiin tekemään jotain oikein, koska se kalalle kuitenkin sitten kuluvan noin suoraan kalalle kelpasi. Tämä väylä on museoviraston suojelma, tämä möljä, siihen ei saada koskea. Suurin osa kalastavista ihmisistä, joissa ei päättänyt kivet toista takaisin koskessa, koska sieltä on pois revitty, mutta museoviraston mielestä tämä on korvaamattoman arvokas. Ja tietysti se on tämmöisessä virkistyskalastuskohteessa hyvä olemassa tuonne kulkuväylä ja ulkoilijoille, se on tosi mukava. Ja samalla nyt sitten, kun tässä hankkeen edellisessä vaiheessa kunnostettiin nämä rantarakenteet, niin tuohon tehtiin uusi kansi, jossa pystyy liikumaan pyörätuolilla. Ja käytännössä Kuhmo-keskustassa pääsee pyörätuolilla kalalle. Tämä taisi olla saatanko sitä muuta enää tältä. Eli tässä vähän ajateltiin, että mitä tapahtuu, kun keväällä on pantu nollikkaita poikasia. Mitä niille tapahtuu, kun kaivinkoneet tulee ja myllään siellä paikan päällä. Tapahtui tämä. Ne väisti kuokkakonetta ja tuli seuraavana päivänä takaisin. Että näitä toimenpiteitä ei jo tehtyjen istutusten takia kannata pelätä, että kala on viisas ja vikkelä, se väistää, niin kalamiehet tietää, niin kyllä se väistää hyvin. Mutta näyttää väistämään sitten konettien tekniikkaakin. Ja nämä oli tosiaan seuraavana päivänä, kun kuokkakone tuosta hävisi, niin taimenikkanikat oli palanneet samoille sijoilleen ja ihan tyytyväisenä siinä näyttivät viikin. Se, millä kuvassa on saatu asioita eteenpäin, on Pajakkajoen osalta ja monissa muissakin kunnostuksissa ja tulevissa kunnostuksissa on yhteistyö. Täällä on oikeastaan kaikki osapuolet huomannut, että tämä on meidän kaikkien yhteinen etu, kun vedet on kunnossa ja siellä on kaloja. Tuossa Jasper Pääkkönen kävi meillä muutama vuosi sitten, tiedän, että se on pirosana monelle, mutta aika fiksusti Jasperi sanoi sen, että siinä vaiheessa, kun kalavedet on kunnossa, niin euroakaan ei tarvitse laittaa markkinointiin. Viidakorun puhutaan sen ja se on paras markkinointi. Ja meillä ei missään oikeastaan nämä kalavedet taimenen osalta on siinä kunnossa, että ei tarvitse mainostaa. Ja siihen päästäkseen niin tarvitaan tehdä näitä voimallisia toimenpiteitä, kunnostustoimia, talkoita. Meillä on siinä mielessä hyvä tilanne, että meillä on kaikki osapuolet yhdessä. Tärkein tuki on paikalliset osakaskunnat, jotka on heränneet tähän asiaan. Se on täysin yksimielinen kanta näihin kunnostustoimenpiteisiin. Kaupunki on myötämielinen ja tukenut näitä hankkeita useilla 10 000 euroilla ja toimii niin jatkossakin. Paikalliset yritykset on mukana aktiivisesti.
ELY-keskus on mukana, Metsähallitus on mukana meidän tulevissa hankkeissa, oli jo viime kesänä talkoissa, tarjoutui itse tulemaan talkoisiin, konetyötä tarjoamaan, ja sitten Luonnonvarakeskus, heillä on toki omakin lehmä ojassa, he toivovat, että me löydetään sieltä jostakin puhdasta alkuperäistä kantaa, ja näin ollen sitten Valtamo saadaan puhtaita ja meitin kaloja, että saadaan kehitys säilymään. Kaikki, jotka on kiinnostuneita tämmöistä asiasta, voi tavalla tai toisella osallistua siihen. Pistin tuohon kalastajat, retkeilijät, luonto- ja perinne-ihmiset ynnä muut. Ja miten jokainen yksilö voi osallistua, niin näihin menee rahaa, tarvitaan keräyksiä, mutta tehdään myös talkootyötä. Se on yhteisöllistä toimintaa ja sosiaalista kanssakäymistä sen lisäksi, että siinä oikeasti tehdään hyvää yhteisten asioiden edestä. Ja näitä kukaan ei tee itselleen. Siinä on palkinto on kaikille, mutta ei kenellekään henkilökohtaisesti. No se, että meillä tehdään näitä töitä, niin me toki tähdätään siihen, että meistä tulee se Suomen taimenen kalastuksen ykköskohde. Aluksi Suomeen ja sitten ehkä laajemminkin. Meillä on 5 500 neliökilometriä aluetta ja nämä yli 200 jokia ja lukematon joukko järviä, jokia ja koskia. Niin ei ole mitään edellytystä, että meillä olisi mahdollisuus päästä tähän asemaan. Ja osana sitä me tietenkin halutaan pitää ääntä itsestämme ja pidetään jatkossakin. En tiedä, seuraako joku Facebookista Kuhmon kosket-ryhmää tai sivuja, mutta siellä ollaan hyvin aktiivisia. Ollaan oltu yhteydessä tiedotusvälineisiin. Aina kun jotain tehdään, saadaan jotain hyvää aikaa, niin se ylittää uutiskynnyksen positiivisessa mielessä. Ja me ollaan aika paljon saatu alalehdissä näkyvyyttä. Sen lisäksi ollaan oltu aktiivisia itse järjestämässä erilaisia kalastuksellisia ja kalastusmatkailullisia tempauksia, tapahtumia. Kalahässäkkä ja tämä keväinen hankikoriviikko on nämä jotka meillä on pyörimässä edelleen. Ja ollaan sitten saatu TV-ryhmiä, siellä on Haavi-Auki-kuvausryhmä ja Arktiset lehdet oli viime kesänä Kuhmossa näissä Suomen suurimmissa koskenkunnostustalkoissa Kalahässäkän aikaan yhdessä. Eli kaikella tällä sitten luodaan sitä positiivista kuvaa ja koitetaan säästää markkinointieuroja. Jokainen lehtijuttu, joka julkaistaan, niin se on paras mainos ja se ei maksa mitään. Ja se vaatii toki toimenpiteitä, että niitä saadaan sen niin kiinnostavia asioita tehtyä, että se ylittää uutiskynnyksen. Mutta tänä päivänä tämmöiset ympäristöasiat ja vaelluskaloihin liittyvät asiat on kiinnostavia. Sitten tosi paljon ilmaisia markkinointikanavia. Me ollaan aktiivisesti Facebookissa, meillä on YouTube-kanava, meillä on omat nettisivut ja sitten Kainuussa on Tokalalla Kainuussa nettisivusto, joka on suomeksi ja englanniksi ja on tulossa venäjäksi ja puolaksi vielä käännettynä. Eli pidetään ääntä tuolla sähköisessäkin maailmassa. Sitten näistä tapahtumista, ne on osa meidän markkinointia. Me markkinoidaan toki näitä tapahtumia, mutta samalla markkinoidaan meidän kalavesi- ja kalastusmahdollisuuksia ja sitten ilman muuta tietenkin, kun nyt oli esimerkiksi nämä Suomen suurimmat koskenkunnostustalkoot viime kesänä, niin me saadaan ilmaista työvoimaa. Ihmiset tuli vapaaehtoisesti meidän koskenkunnostustalkoisiin me yhden päivän aikana, itse asiassa 4 tunnin aikana, niin 2 täysperävaunun rekkakuormaa soraa levitettiin käsityönä 12 eri kohteeseen. Eli talkootyössäkin on voimaa, sillä saadaan paljon aikaisemmin. Se vaatii vähän organisointia järjestelyä ja yhteistyötä, mutta se kiinnostaa ihmisiä ja tosiaan jälleen ei ole yhtä yksittäistä voittajaa, vaan siinä voittaa kaupunki, siinä voittaa kalat, siinä voittaa jokainen ihminen. Me koitetaan käyttää näitä julkisia sitten, siinä on Janne Pesonen jääkiekon maailmanmestari ja Jasper Pähkönen. Ketä vain tunnetaan, niin heitä koitetaan tavalla tai toisella saada näkyviin. Perhokalastavat ihmiset tuntee Hans von Blinken, Klinkhammer verran tietää jokainen perhokalastaja. Hans oli meillä nyt keväällä hankikoriviikolla muutaman päivän. Esitteli muun muassa ensimmäistä kertaa missään ikinä kaikki Klinkhammer verran kehitysvaiheet vuodesta 1984 tähän päivään saakka. Että tämmöistä ylimääräistä vaivannäköä, niin sillä saadaan sitten lisänäkyvyyttä ja tässä tapauksessa jopa kansainvälistä huomiota, että meidän palautu on erittäin hyvä. Siellä on vasemmassa reunassa puolalainen kalastusmatkailija ja ryhmä. Vuosi sitten olivat Kuhmossa ja tämä oli heille hyvin eksoottista pintaperhokalastusta samassa kuvassa pilkkimiehen kanssa. Tämmöisiä pikku
juttuja ja kuvia ja ideoita kannattaa käyttää hyödyksesti markkinoinnissa. Ei kannata apinoida valmista, vaan korostaa sitä, mikä on paikallista ja löytää sieltä ne hedelmät. Niitä löytyy joka paikasta Suomesta. Ollaan oltu myös messuilla, tehty Kuhmaa, Kuhmon kalavesiä ja Kuhmossa on rantatonttihanke myös niitä yhdessä. Yhdessä niin ollaan tehty tunnetuksia. Sitten kahtena vuotena ollaan oltu Poznanissa, Puolassa, kalastusmessuilla. Siellä on todella suuret messut, Helsingin kokoinen kaupunki, mutta siellä käy viikonlopussa 110 000 kävijää messuilla. Ja siellä on osasto on sitten väkipaljouden takana piilossa, että siellä saa suuvahdossa puhua, että miten meillä on asiat, minkä takia meillä kannattaa tulla kalaan. Siellä on puolalainen matkailijaryhmä ja kaksi TV-ryhmää, jotka kävi juttureissulla Kuhmossa. Ja tuossa on pari ranskalaista journalistia, jotka teki pitkän jutun ranskankieliseen perhokalastuslehteen, joka ympäri maailman ilmeisesti leviää. Ranskaa en ole sisältöä tarkistava jutunlaista. Eli paljon on tehty, mutta ei ole tyytyväisiä. Seuraavaksi lukee, mitä tehdään. Meillä on Kuhmon koskien kartoitushanke tulossa. Meillä on oma rahoitus sille kerätty valmiiksi. Kaupunki lähtee sitä hallinnoimaan, osallistuu siihen pienellä panoksella. Meidän hankehakemus on Elävä kaiken liiderissä sisällä, se on ensi viikolla käsittelyssä. Ja meillä on ihan hyvät ytinät siitä, että se voisi mennä läpi. Se on 1,5-vuotinen hanke, jossa kaikki Kuhmon yli 200 koskea käydään fyysisesti läpi. Me valokuvataan, videokuvataan ja tuollaisella kopterikameralla mahdollisesti ilmakuvataan siellä, missä on mahdollista. Ja tärkein saalis, mitä me sieltä halutaan, on olemassa olevien ja sitten potentiaalisten kunnostuksella hyvää happeen saatavien kutualueiden löytäminen ja niiden inventointi. Siinä katsotaan myös kaikkia sivupuroja, jotka näihin reitteihin yhtyy. Ja sitten tosi monessa paikassa, missä näitä koskia on perattu, niin parhaimpia kutualueita on aikanaan olleet ja on, missä näitä vesiä vapaana kulkee, niin sivuhuomat. Jos on joku saari ja siellä on vähän hitaammin virtaava sivuhuoma, niin monessa perkauksessa näitä on pantu tukkoon, mutta kahta kiveä kääntämällä ne saataisiin auki. Eli näitä inventoidaan ja katsotaan niitä paikkoja, mitä voidaan avata uudestaan. Ne ei vaadi mitään avi- eikä ELY-lupia edes, koska ne ei vaikuta virtaan aika veden korkeuteen. Samalla suoritetaan koekalastukset heti kesällä vapaa-välineen ja sitten loppukesästä tehdään sähkökoekalastuksia. Meillä on tietty ydinryhmä käynyt sähkökoekalastuskurssiin, eli meillä on pätevyys siihen, kun saadaan vielä sitten joku kokeneen kanssa tämä homma käyntiin. Se oli 2 viikkoa sitten se kurssi. Ja sen jälkeen, kun tietoa tulee, niin se kaikki kootaan yhteen ja julkaistaan kaikkien halukkaiden hyödyksi ilmaiseksi. Eli meillä on se kuhmonkoske.fi-sivu, se on ensimmäinen, mutta esimerkiksi nuo sähkökoekalastukset, niitä säätelee laki- ja viranomaismääräykset, ja ne on kaikki sitten syötettävä sinne järjestelmiin, ne on myös siellä sitten julkisia ne tulokset. Tärkeää on edelleen, mistä ei päästetä irti, on yhteistyö osakaskuntien kanssa, koska osakaskunnillahan on aina se kaikkein paras tietämys, mitä siellä heidän omalla vesialueella on. Mistä kannattaa aloittaa, mitkä on ne parhaat paikat, missä on mahdollisesti alkuperäistä luotankantaa olemassa. Ja jos kerran sitä tietoa on, niin ei turhaan osuta pimeään, vaan kerätään se tieto yhteen ja käytetään sitä yhteisesti. Sitten tässä on osana nuorisotyö. Meillä on tarkoitus toimia yhdessä Kuhmon koulujen kanssa. Ja se on hyödyllistä sen takia, että tämä nuoriso, kun he saa oman puheenvuoron ja pääsevät tekemään omin käsin jotakin, he myös sitoutuu tähän. He muistaa ikänsä, että minä olin laittamassa tuonne taimenen poikasia tai minä laitoin nätirasiksi tuohon tai tuohon laitettiin soraa ja saatiin paikkakuntoon. Siihen liittyy lasten tuohon pienimuotoiseen kunnostuksiin, niitä tehdään myös tuon hankkeen aikaan. Ja sitten on tiedotusta markkinointia ja sekin kuuluu osana tuolla hankkeessa. Ja tässä on näitä eri pieniä toimenpiteitä, mitä pystytään tekemään jopa talkoilla. Siellä on koskien sorastusta, puhdistusta. Ämpärillä soraa koskee, jos ei korjattyötä tehdä. Ja sitten matirasia istutukset huomenna ja perjantaina huomenna matirasioiden kanssa käytetään Oulujärven kantaa olevaan elementettyä taimenemätiä. Koska se on lähimpänä sitä, mitä onnitteisiin kuuluu, että koitetaan välttää tätä rautalantilaista. Pienpoikasia myös sitä, silloin, kun saadaan Oulujärveläistä, niin laitetaan niin kuin viime kesänä. Ja toivottavasti muutaman vuoden päästä niitä löytyy, mutta parin vuoden päästä tuollaisena parikymmen senttisenä ja
viiden vuoden päästä toivottavasti kuluu. Tässä on tämä meidän kuka heittäisi ensimmäisen kiven. Se on vähän niin kuin haaste myös kaikille. Eli niin meillä on kiviä myymällä rahoitettu tuota hanketta ja rahoitetaan edelleen, kerätään tuota varoja materiaalihankintoja, vaikka meillä hanke on hakemus sisällä, mutta kivimateriaalihankintaan kerätään edelleen varoja. Ja koitetaan sitten pitää pyörät pyörimässä. Kivet on siitä hyvä tavara, että niissä ei ole parasta ennen päivästä. Niitä voi pistää isolla ja odottamaan jonnekin ja sitten käyttää, kun paikka löytyy. Ja talkoilee. Kuhmokosket.fi, sieltä löytyy lisää ja Facebookissa Kuhmokosket. Ja ottakaa puhelinnumero sähköposti ylös, jos haluatte kysellä, niin minulta saa kysyä. Mennään jossainlaisuuksia. Jaettu ilo on kaksinkertainen. Kiitoksia tosi paljon. Kysymyksiä, kommentteja, olkaa hyvä. Ole hyvä. No, ihan vaan. Miten harjusta on huomioitu sitten? Onko se vaan sivujuonteena sitten siellä? No, harjus on hyvällä hapella meillä, että meillä on aivan keskellä kylää niin todella vahva harjuskanta Pajakkajoessa. Se on hyvin yleinen kuhmopesissä, mutta sehän hyötyy näistä kunnostuksista myös, koska kutusoratot on aika pitkälti samantyyppisiä. Niin ei tarvii ilmeisesti poikasistutuksia. Ei tarvii, meillä on luonnontuotto on niin hyvä. Itse asiassa itselläkin on kahden vuoden takaa harjusennätys omalta kylältä. Ihan keskeltä kylää 52 senttiä harjusta. Sitä tarvii hävetä. Se on ihan hyvä. Harjuskanta on itse asiassa niin hyvä, että siitä voi ihan hyvällä omalla tunnon luonnontalasta ruokakalat ottaa. Ei tarvii ajatella, että on kaikki pakko päästää pois vaan. Harjuskanta kestää tällä hetkellä meidän säällisen kalastuksen. Ja taimekantaa te tukistutatte niillä mäkirasioilla ja vastapuolittain tukkaan. Kyllä, se on pääasioiden. Pikkuhiljaa koitetaan päästä. Toiveissa on, että 5-6 vuoden sisään alkaa näkyä, että luonnon tuossa sen verran, että pienellä viivellä päästään noista pyyntikokosten istuttamisesta kokonaan eroon. Se on käytännössä kuitenkin ihan sama asia, koska kaikki saavilla sakasia koskee. Kalat koskee ja sitten kuulijat. Sitä mä kysyn, että miten te muuten hoidatte noita, tai tuolla alueella noin kalavedet, että järvialueella ja tämä vähempiarvoinen kala ja noin hauet. Ja mitä toimenpiteitä, oletteko te tehneet sen eteen? Joo, kolmella hankkeella on suoritettu hoitopyyntiä. Silloin kaksi on menossa parhaillaan ja jatkuu vielä. Ja sitten mä oon ollut kolmena kesänä palkattuna koskitalonmiehenä. Mulla on ollutkin tämä homma, että 4 kuukautta palkoilla ja 8 talkoilla se on ollut se sykli. Homma jatkuu edelleen. Niin on tuossa Pajakkajoen alla siinä suvannossa, niin katistoilla hoitopyyntiä. Laittanut ehkä särkikalaa ja pikkuhaukia pois. Ja olen laskenut isot hauet takaisin ja kerron sen syyn nyt, koska nyt monilla särähtäjillä on se karvu pystynyt. Se iso hauki on liikkuva hoitopyyntiyksikkö. Haukea ei saa kokonaan pyytää vesistä pois, jos se häviää, niin joudut muut ongelmat edessä. Eli hauki tarvitaan sinne veteen, että se tasapaino säilyy. Ja isolla kalalla on ison kalan geeni, se tuottaa hyviä vahvoja jälkeläisiä paremmin kuin sellainen pikkuluihu. Niin tuosta ylisuuresta haukikannasta, mikä Pajakkajoen suvannossakin on, niin siitä pienempiä tuonne 4 kiloon asti on ottanut pois, mutta sitä isommat myös, mitä on se katiska on mennyt ja ennen päässä on pois, niin lasken takaisin. Se saattaa syödä sen taiminen poikasen, se saattaa syödä sen harjuksen poikasen tai harjuksen siellä omennessa, mutta matemaattinen todennäköisyys, että löytää toisen hauen särkikalan tai jonkun muun, mitä me itsekin hoito pyydetään, on niin paljon suurempi, että se käytännössä tekee sitä mehittää. Muita kysymyksiä, kommentteja? Paljonko tuolla alueella myyvään pakkokilmusta? Pajakkajoella myyvään viime vuonna oliko 9,5 lupaa. Paljonko täällä on ollut kustannusarvoita ja puolustaminen hankkeen? 135 000. Se on vetty ihan tappiin sen, mikä tuossa liiderin hankkeessa pystyy. Rahoitusosuus on paljon. Kaupungin ja sitten oma raha, niin ihan kylmän rahan keruun osuus oli muistaakseni 27. Karjasta. Joo. No miten siellä järvillä sitten? Onko siellä asiat tunnistakaan? Saa rauhassa kasvaa? No,
sanotaan näin, että verkkokalastus on katoava kansanperinne, että sitä ei tarvitse meillä ainakaan pelätä. Siellä on joitakin, jotka verkoilla pyytää ja minun puolesta saa pyytää, kun vietään järki päässä ja sitten nämä jokisuiden, kun sieltä alapuolelta, niin nämä väylät auki. Se ei ole käytännössä ongelma. Nuoret ei halua verkkoja liottaa, että se häviää tässä muutaman vuosikymmenen varrella kyllä. Mutta kyllä eihän sitä taimenta kovin montaa kappaletta noita järviltä käytännössä ketään mittaan löydy, koska se on alennustilassa. Että nämä pyyntikokoiset istukkaat, ei ne lähde sinne järvelle, ne pysyy siinä kosken lähellä. Ja jos ne tänä kesänä 40-senttisenä istutetaan, niin ensi kesänä se on 41-42 senttiä, ei ne kasva siellä koskessa. Se vaatii sen järvisyönnyksen, että se ottaa valtion kanssa. Seppo Musta. Onko vielä jotain varmuutta nyt sitten siihen, kun nämä poikaset tuossa koskealueella heittiö lisättiin, niin tämä käy kuitenkin syönnettyä, että se pyyntikokoinen tulee. Kyllähän meillä täällä Kuusamossa on kokemusta siitä, että se syönnysalue on se vaikea. Niin se on, ja siihen liittyy vähän genetiikkakin, mistä mekin on pikkusen viisaammilta saatu kuulla, että esimerkiksi saman joen kaksi eri haaraa, niin toisesta saattaa vaelta ja viereisestä ei lähde minnekään, että ne elää ikäänsä siinä samalla paikalla joessa. Joissa silloin, että niin me ei niitä voida millään pakottaa liikenteeseen. Mutta jatkatteko ja ottaa, ja kalastajat ottaa niin kauan, että ne on saalistettu, että kun on luonnossa, niin se on rasa. Tässähän se on se ongelma. Joo. No mikä se ajanko koskee, mihinkä ne taimenen laskee syönnössä? Todennäköisesti ne lähtee osa ylös, osa alas, että Lammasjärvi on yläpuolella, on toinen alapuolella. Kummassakin on muikku. Untonen on siinä mielessä ongelma, että jos työntyy sitä katerman ropelista läpi, niin ne on silloin mennyt. Mutta koitetaan luottaa siihen, että se ei ole mikään magneetti, joka imuroi automaattisesti kaikki, mitä me ollaan koneen veteen saanut. Tuskin niin huono tuulikäyriä. Näissä poikasistutuksissa nyt entistä enemmän pannaan sitten jatkossa pääpainoa. Pajakkahan on periaatteessa vähän turhan isokin koski tuommoiseksi kutukoskeksi, mutta siinä on nyt hyvä, kun sorakot tehty, niin siinä varmasti kutua voidaan saada aikaan. Mutta tuommoiset pienemmät kulot on todennäköisesti niitä kaikkein parhaimpia pitkässä juoksussa. Niissä kun se kala kasvaa isommaksi, niin sillä loppuu ruoka, niin on pakko lähteä johon. Taimen ei kovin paljon vettä tarvitse, että se pystyy lisääntymään. Kaksi saappaanlevättä ja saappaan terän syvyys. Siellä voi olla kutupaikka, jos vesi riittää läpi vuoden. Jos vielä en halua mikään pahaimman lintu, mutta silloin 80-luvun vaihteessa mehän tehtiin toisinpäin täällä Kitkalla. Eli me istuttiin tätä smolttikokoista syönnysalueelle ja odotettiin, että ne sitten olisi siellä joillakin. Mm-hmm. Kun ei sieltä 800-luvun ilosta ylipelineet siellä syönnysalueella valitettavasti. Kiitän saalis kyllä 10-kertaistu. Mutta kun keskikuva oli lähestytäkään. Joo. Meillä ei ole ammattipyytäjä ja tämä verkkokalastus on tosi vähän sitä. Ei, mutta meinaan, että siellä ei ole oikeastaan mitään siellä järvialueella tota niitä kovin voimaperäisesti oikein pääsisi rasittomasta kantaa. Ja sitten siinä on ero, kun se syntyy siinä joessa, niin sehän tulee omalle kudulleen synnyn paikalle. Eli sillä periaatteessa on se muistijälki, että tuo hajuinen pesi sinne täytyy mennä omaan sukua jatkamaan. Mutta vielä jos niin kuin jatkaa tätä Sepon huolta, niin kyllä se ainakin täällä, jos otetaan tämä niin Oulannan taimen, niin kun se pääjärve käyti syönnöksi, niin kyllä se ongelma on siellä. Joo. Niin kyllä se varmasti tulee Kuhmossakin olemaan, ja sen verran tietenkin tiedän, että siellä on aika voimakasta kuhaa ammattikalastusta verkkoon. Mm-hmm. Esimerkiksi niin kuin Ontosassa, niin paljon. Teidän kyllä kannattaa niin kuin sekin asia huomioida, mitä seuraavaksi kannattaa nämä järjestelmät. Ilman muuta, koska eihän se nyt mekään turhaakaan työtä haluta tietenkään tehdä. Ja missä muualla tietoa on, niin mielellään otetaan kokemukset tieto vastaan. Just tähän tuohon vielä jatkoon sen verran, että tämä kalastuksen säätely. Meidän Kitkalla ei kalastuksen säätely ehtinyt siihen mukaan silloin aikana. Ja saalis kyllä 10 000. Joo. Saalis kyllä 10 000 kilossa noltiin. Muutama on 10 000 kiloa taimensaalissa, mutta se ei kestänyt, kun sen istunut prosenttia. Kyllä. Kiitoksia Juhani Kyllönen. Tavoitetaan. Juhani on täällä sitten vielä lopuksi. Meillä on yleiskeskustelu kaikkien esityksen jälkeen, mutta mennään tähän Kuusinkiin.
johtava vesitalousasia Kimmo Aronsuu, Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskus ja Kuusingin säännöstelyn kehittäminen. Ja tämähän liittyy tähän Kuusingin Myllykosken voimalaitokseen ja veden korkeuksiin Kuusingin joella, joka kalastajia on puhuttanut vuosikymmeniä, kalastajia siellä, niin nyt sitten kuullaan ELY-keskuksen näkemys tähän asiaan. Joo, tosiaan mä oon Kimmo Aronsuu ja Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksesta ja vajaan 30 vuotta olla ympäristöhallinnossa töissä ja käytännössä näihin säännöstelyihin ja rakennettuihin vesien työt liittynyt haittojen tutkimiseen ja haittojen vähentämiseen. Ja tässä on yksi hanke, joka on ollut tässä jonkin aikaa meillä on käynnissä, on tämä Kuusinkiön säännöstelyn kehittäminen. Mä kerron vähän, että miten siinä on edetty ja missä vaiheessa ollaan menossa ja mitkä on jatkosuunnitelmat. Näitä ei teille varmaan pääasiassa tarvitse kertoa, ehkä tuo vesienhoitosuunnitelma-osio. Eli Kuusinkijoki on, vaikka siellä pato onkin, niin luokiteltu erinomaiseen tilaan, mutta siinä vesienhoitosuunnitelmassa todetaan, että se on riskissä heiketä tämän säännöstelyn vuoksi. Tiedetään, että sitä lyhytaikaissäännöstellään ja sitten aikaa, jolloin siellä on niitä käyttökatkoja, joka on aiheuttu jopa ihan selviä kalakuolemia. Tämä pidettiin sellaisena riskinä, että se vaatii toimenpiteitä tuossa vesienhoitosuunnitelmassa, jos on tämä säännöstelyn käytännön kehittäminen. Ja se on yksi tausta tälle hankkeelle, että se on yleensä käynnissä. Toki Kuusamon kaupunki on ollut siinä aktiivinen ja meitä myös siellä sitten saanut eteenpäin. Nämä on myös sellaisia dioja, olen tätä esitellyt monessakin paikkaa tätä hanketta ja nämä asiat varmaan hyvin tiedätte, niin mä hyppään nämä yli. Eli tunnette nämä teidän jokien arvon ja matkailun merkityksiä, sitä vielä lisää keskustelette ja myös Kuusingin osuuden siitä. Minusta voi sanoa, että tämän Raisa-esitelmän mukaan niin Kuusinkin on niin kuin näistä tärkein ainakin kalastajien ja saaliskalamäärän perusteella. No joo, miten tämä hanke lähti liikenteeseen, niin Kuusamon kaupunki jo 2012 teki esityksen, että käynnistettäisiin tämmöinen vesilain 19.7 mukainen prosessi, joka on käytännössä ainoa tapa muuttaa tämmöisiä pysyviä säännöstelulupia, mikä tässä Kuusinkiollakin tällä Myllykosken voimalaitoksella on. Ja tietenkin syynä oli tämä haitat, mitä se aiheuttaa tälle Kuusinkijoelle. Kuitenkaan siinä vaiheessa ELY-keskus ei tehnyt päätöstä, että tämmöinen prosessi aloitetaan, mutta aloitettiin tämmöiset kaupungin ja luvanhaltijan Koski-Energia Oy väliset neuvottelut, Kopöly oli itse myös mukana. Siinä kerättiin lisää tietoa ja sitä tietoa tuli muutenkin vähän lisää tästä vesienhoidon kautta ja luokittelun kautta. Ja 2015 sitten ELY-keskuksessa tehtiin päätös, että on sen verran paljon näyttöä, että täällä alareunassa näkyvä lakipykälä tuosta näkyy, niin eli meidän mielestä oli tarpeeksi näyttöä, että siitä aiheutuu vesiympäristöön ja sen käytön kannalta huomattavaa haitallisia vaikutuksia. Ja siinä vaiheessa valvontaviranomaisen, eli vesilain valvojen, joka tässä kohtaa on Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskus, niin tulee selvittää mahdollisuudet vähentää säännöstelyn haitallisia vaikutuksia. Ja tehtiinpä virallinen päätös, että nyt tämä prosessi lähtee käyntiin. Se oli ihan semmoinen luonteva jatko tälle epäviralliselle, joka oli käyty jo Kuusamon kaupungin ja luvanhaltijan välissä, jossa oltiin mukana. Sitä jatkettiin. Siihen tuli mukaan myös kalatalousviranomainen, eli tässä kohtaa sitten Lapin ELY-keskuksen edustaja, joka tuli kuitenkin tuolta Kajaanista. Mutta nämä on ne tahot, jotka se laki määrää, että siinä pitää olla mukana tässä neuvottelussa. Mitkä siinä niin kuin on ongelmia tässä säännöstelyssä, mitä varten se aiheuttaa vielä normaalia suurempaa ongelmaa tämä Myllykosken voimalaitos, niin se juontaa juurensa sinne pitkän 50 vuoden taakse, 70 vuodenkin taakse, kun suunniteltiin näitä isoja vesistöjärjestöjä, niin kuviteltiin, että vesiä käännellään eri suuntaan täällä ja Kuusinkijokeen tulee huomattavasti paljon enemmän vettä ja Myllykin rakennettiin sen mukaan, että sinne tulee paljon enemmän vettä. No,
te tunnette varmasti sitä historian paremmin kuin minä, mutta näinhän siinä ei onneksi käynyt Uusinkyön kannaltakin. Mutta se liian iso mylly sinne jäi kuitenkin. Ja se ei oikein sovellu näille pienille vesimäärille, niin kun tuo virtaama menee tuonne alle 4-5 kuution, niin se hyötysuhde tulee jyrkästi alas ja se mylly ei pysty oikein käsittelemään sitä vesimäärää ja sitten alkaa tulee tärinää. Ja se tietenkin lisää huoltokustannuksia, lyhentää tuon myllyn ikää, jos se tuolla tärinäalueella käytetään. Ja tämän vuoksi se voimayhtiö ei haluaisi sitä käyttää sillä alueella. Tästä näkyy tästä käyrästä näkyy, kuinka jyrkästi se tuosta 5 jälkeen putoaa tämä hyötysuhde, mitä saadaan sitä hyväksi. Ja samalla se tärinä lisääntyy siellä myllyssä. Ja voimayhtiö haluaa välttää näitä pieniä juoksutuksia. Tietenkin haluaa vähän saada enemmän sähköä, se ei paljon vaikka sähkötuotto, mutta ennen kaikkea se haluaa säästää tätä koneistoa ja siitä tulee sitten sitä lyhytaikaissäännöstelyä. Että paljon tuossa myöhemminkin tulee voimataloushyötyä, sähköä siitä ei tule käytännössä lyhytaikaissäännöstelyä käytössä ollenkaan lisää verrattuna, että se lopettaisi tämä nykyinen lyhytaikaissäännöstely, mutta se voimayhtiö ja meidän selvityksenkin mukaan, mikä tässä tehtiin, niin se lisää sen koneiston ikää ja vähentää huoltokustannuksia. No, toiseksi siellä on ollut ongelmana nämä käyttökatkot ja välillä hyvin pitkätkin ja, tai useita tuntia kestävät juoksutuskatkot, että on tullut hyvin pieni määrä vettä vaan jokeen ja tämmöinen saarikekäyttö, joka on tämmöinen sähköverkkoon liittyvä asia, mitä mä en ihan täysin ymmärrä, mutta se on just loppunut, että sen pitäisi vähennä tämän vuoksi, mutta että se on yksi syy tähän käyttökatkoihin ja tietenkin se on muitakin teknisiä syitä. Ja lisäksi on ollut ongelmana se, että on tehty huoltotöitä huonoa aikaa, vaikka taimenen kutuaikea lyöty yhtäkkiä virtaava pienelle ja tietenkin haittaa kutuja ja muuta. Näihin kaikkiin haluttiin puuttua tietenkin tässä selityksiä, selvittää mahdollisuutta sitä vähentää. Tässä on vähän kuvia siitä lyhytaikaissäännöstelyssä. Olisi siinä nämä kuvassa nyt siirtäessä muuttunut, mutta siellä on päiviä ja nähdään, että se tässä kuvassa tuolta 2 kuutiosta tuonne 4 kuutioon vaihtelee. Seuraavassa kuvassa näkyy tuommoista, että tämä on tyypillinen, tämä on tämmöinen kevät-talven lyhytaikaissäännöstely. Tuota lyhytaikaissäännöstely on kaikista haitallisinta siellä vesistössä, niin se on talviaikaa, kun kalat on passiivisia ja silloin se virtaamat on juuri pieni ja silloin voimayhtiö haluaa lyhytaikaissäännöstellä. Ja tässä näkyy, että tässäkin tuolla 1,7-3 kuutioon vaihtelee tämä virtaama päivittäin. Se tietenkin tuntuu aika pieneltä määrältä, jos puhutaan jostain 1,3 kuutiosta, mutta se kaksinkertaistuu ja se elinalue pienenee ja suurenee aika nopeasti ja paljon pitää vaihtaa paikkaa ja niin poispäin. Katsotaan niitä siinä vähän tarkemmin. Tämmöisiä äkillisiä virtaamamuutoksia teknisistä syistä siellä näkyy. Ja sitten näitä käyttökatkoja. Tässä on 2013, eikä useasti oli käyttökatkoja. Tässähän omistaja muuttui 5 vuotta sitten tässä ja siinäkin oli sitten heillä oma opettelunsa ja osa näistä voi johtua siitä, että on uusi omistaja ja uusi laitos ja kaikkia kepposia ei tunneta sitten, miten pitäisi hoitaa sitä laitosta. No, tässä hankkeessa on tehty selvityksiä. Meillä on näitä säännöstelyn kehittämisselvityksiä tehty paljon, mutta varmaan missään muussa ei ole näin mitään selvitystä tehty. Mutta täällä oli kyllä sitä tiedon puutetta ihan perusasioista. Että ihan lähdettiin sitä, ensimmäiset selvitykset tehtiin siinä epävirallisessa vaiheessa. Selvitettiin näitä ihan elinympäristövaikutuksia virtaamamallinnuksella. Pyrittiin löytämään semmoista säännöstelyoptimointia heti aluksi, semmoista ratkaisua, millä pystyttäisiin voimayhtiö tyydyttävällä tavalla säännöstelemään, mutta vähän pääsee niistä haitoista eroon. Oikeastaan tuossa mitä ei löytynyt. Pidettiin tämmöistä ympäristövirtaaman työpajaa ja tämän jälkeen alkoi sitten se virallinen osuus ja käytiin läpi kaikki sen säännöstelyn aiheuttamat haitat ja tekniset syyt ja mahdollisuudet niiden vähentämiseen. Piti lähteä ihan sieltä pohjalta niin kuin selvittämään, että mikä niissä on. Mä vähän kerron niistä teknisistä syistä, mutta mä pikkuhiljaa ihan prosessissa oikeastaan selvisi. Sitten me haluttiin selvittää myös se, että onko tämä lyhytaikaissäännöstely nyt varmasti lainmukaista, koska vanhoja lupia
niin kuin tämäkin 50-luvulta, niin tuota, siellä on semmoista sanaa kuin lyhytaikaissa, mistä ei edes tunnettu. Ja niissä ei mainita erikseen tätä lupaa. Ja se on tulkinnan varasta joka ikisessä luvassa näistä vanhuslupasta, onko se sallittu vai ei. Ja me teetettiin apulaisprofessori Matti Hepolvoilta myös selvitys siitä, siitä asiasta. Ja sitten alettiin selvittää myös sitten niitä, jo niitä vaihtoehtoja, että mitäs jos se lyhytaikaistamistolla lopetetaan, paljonko se vaikuttaa voimataloushyötyyn. Ja sitten tehtiin siitä, että paljonko se vaikuttaa siihen teknisiin asioihin, eli siihen kunnossapitoon ja koneiston ikään. Ja ihan tässä viime vaiheessa sitten, kun oli, puhuttiin semmoisessa uudessa vaiheessa, että taas Kuusamon kaupunkia voimayhtiö selvittämässä, niin tehtiin vielä tämmöinen yksi lisäselvitys. Eli hyvin, kovin hyvin tunne, kun en ollut siinä mukaan. Tuosta on vähän kerätty, mä en käy näitä kaikkia läpi, mutta, tai ihan niin kuin muista tutkimuksista, mutta halusin tuohon laittaa tuommoisen, että lyhytaikaissäännöstä tulee mahdollisesti monenlaisia haittoja, mitä ei välttämättä tule mieleenkään. Ja se vaikuttaa siihen uomaan, kun puhuttiin tuosta uoman kunnostusasioista ja muuta, niin se vaikuttaa siihen. Se vaikuttaa siihen just niihin soraitus, mikä mainittiin tuossa monta kertaa, jotka on niin kuin elintärkeitä siinä, niin se voi vaikuttaa, tutkimuksessa on nähty, että se vaikuttaa se niiden kovettumiseen, että ne välitilaan menee enemmän sitä hienoaineista ja se ei enää sovellu sitten niin hyvin kutualueeksi. Niin kun se on talviaikaiset, talviaikainen lyhytaikaissäännöstely on hyvin haitallista, se vaikuttaa jääolosuhteisiin, se voi lisätä hyydettä, virtausta jään päälle ja niin poispäin. Ja se voi taas sitten muuttaa sitä kalojen elinympäristöä huomattavasti ja aiheuttaa eroosio ja niin poispäin. Jos mennään tuonne kalapuolelle tuossa, niin haittakurussa ja seuraava on kaikista eniten tutkittu kalojen jääminen kuiville ja nopea virtaamalaskun seurauksena. Tämä on erityisen suuri haitta talviaikana, kun kalat on passiivisia, ei juuri liiku, on siellä kivenkolossa talvella hiljaa. Ja sitten kun sieltä yhtäkkiä laskee vesi pois, niin ne hyvin voi jäädä sinne kuivilleen ja ihan kuolla pois. Se on, siitä on aika paljon tutkimuksia tästä asiasta. Ne voi ajautua epäedullisille alueelle. Ne voi joutua vaihtamaan paikkaa, jos virtama vaihtelee vaikka 1,5 ja 3 kuution välillä, niin se optimipaikka vaihtuu sille kalalle koko ajan. Ne joutuu vaihtamaan sitä paikkaa sen virtamanmuutoksen vaihtuessa ja sehän kuluttaa energiaa. Mutta no taimella varsinkin, kun se on reviirikala, niin se on aggressiivisesti, kun ne joutuu koko ajan tappelemaan sen uudestaan sen reviirissä sieltä puolesta. Ja tietenkin ne altistuu saalistukselle joka kerta, kun ne lähtee sieltä ja pois siitä vaikka reviiriltään, joka ne on vallannut. Ravintoeläimet muuttuu. Ja niin poispäin. Eli se vaikuttaa hyvin monella tavalla tähän kalastoon ja uomaan ja myös sitten näihin muihin vesieliöstöön, pohjaeläimiin, vesikasveihin ja niin poispäin. Varsinaisesti näitä ei ole Puusin kirjoilla juurikaan tutkittu. Tämä on sellainen kirjallisuuskatsaus, että näkee tämän monipuolisen vaikutuksen. Mutta kuitenkin me tehtiin elinympäristömallinnusta, niin kuin kerroin siellä, eli tai Olli Vantier Meersin meille teki. Tilattiin ja tuossa näkyy noin mallinnusalueet. Mä en tähän mettään pitkä, hyvä raportti. Se on mulla saatavilla, jos jotain kiinnostaa tai aika moni muuta. Mutta muutama kuva, mitä sieltä saatiin irti. Tässä näkyy ehkä tämä, mikä on mielenkiintoinen juuri, että missä kohtaa alkaa taimenen elialue, eli kokoisten taimenten elialue jyrkästi laskien. Niin tässä näkyy juuri tämä pienten virtaaman, sanotaan tuossa 3,5–2 kuutioon, se laskee hyvin jyrkästi. Alkaa jokin kaveta ja häviää sitä elinalueita hyvinkin jyrkästi. Ja tässä juuri kun vaihdellaan, niin tämä on semmoinen aika kriittinen alue. Sitten mallinnettiin myös sitä, miten se lyhytaikaissäännöstely joen eri osassa vaikuttaa elinalueisiin ja miten eri mittaiset käyttökatkot vaikuttaa eri kohtaa, erillisessä kohtaa joessa näihin elinalueiden muuttumiseen. Kuinka pitkä käyttökatko vaikuttaa mitenkin. Nämä on kaikki musta pohjatietoa siihen, että kun yritetään sopia, miten sitä kriteereitä laitettaisiin sille säännöstelylle. Niin kuin sanoin, niin tehtiin tuo selvitys siitä, että onko se lyhytaikaissäännöstely oikeasti luvanmukaista. Siellä on tämmöinen säädös täällä, tai lupaehto, että voimalaitoksen tai tulva-autojen kautta on juoksutettava vettä läpi vuoden vähintään 0,8 sekunnissa viikko keskiarvona. Kun tätä lukee, niin periaatteessa on ihan
Tulee miten kalat tulkitte, niin nollajoustuksetkin on sallittuja, eli sekään ei ole laitonta, että sinne ei juosta ollenkaan vettä. Ja näinhän voimayhtiö ei ole niin tieten tahtojen tietenkään toiminut, mutta että lyhyitä nollajoustuksiakin siellä on ollut. Ja nekään niin tämän, en enempää tulkitte, mutta tämän lupaehdon mukaan ei ole edes laittomia. Että tämä on hyvin tämmöinen väliä. Ja Matti Hepola tulkitsi sitä, että lyhytaikaissäännöstö ei hänen näkemyksensä mukaan ole kielletty ja esitti, että se pitäisi tässä juuri tässä vesilain 19.7 prosessissa ratkaista tämä säännöstelyn muuttamisella, että ne haitat vähenevät. Teknisen selityksen päätulokset oli se, että lyhytaikaissäännöstöllä, nykyisen kaltaisella lyhytaikaissäännöstöllä ei saada käytännössä lainkaan voimatalous hyötyä verrattuna siihen, että se lopetettaisiin. Eli sähköstä ei ole kyse, mutta meidän konsultti arvioi, että 25 vuoden aikana tulee noin 180 000 euron haitat, jos se lyhytaikaissäännöstö lopetetaan verrattuna nykykäyttöön. Eli tämmöinen on se haitta tai hyöty, miten nyt laskee hyöty voimayhtymistä lyhytaikaissäännöstöstä tämän konsultin mukaan. Niin kuin sanoin, sitä voitaisiin vielä paljon rankemmin säännöstellä. Me laskettiin se voimataloushyöty, se on, että jos säännöstö tällä tavalla, että tässä välillä nollaan, ja sitten että aina siellä isolla hyötysuhteella se yli 5 kuntioon, mikä tarkoittaa sitä 6 kuolisi hyvin nopeasti. Mutta periaatteessa voidaan, jos me joudutaan tässä nyt aluehallintovirastoon, niin se aluehallintovirasto vertaa tämän suurimpaan luvan sallimaan hyötyyn sitä haittaa sitten, eli mikä voi tulla vaikka korvattavaksi. Niin haluttiin tässä kohtaa laskea, mutta ei sekään kuin 5000 euroa vuodessa se voimatalous syyty, vaikka säännöstelisi niin rankasti, kun sitä voidaan säännöstellä. Mutta me ei sitä konsultata siinä kohtaa tilattu sitä arviota siitä, että se olisi vielä parempi sille koneistolle, josta säännöstelisi näin rankasti. Mutta se on ihan se aika epärealistinen säännöstely, että eihän sitä voida kuvitella, että siihen lähtäisi nykyaikana säännöstellä. Mutta meidän käsityksen mukaan aluehallintovirasto tulee vertaamaan, jos sinne joudutaan niin, tai mennään, niin tähän haittaan sitten niitä voimayhtiön kärsiviä haittoja. Nykytilanne on sitten se, että kuluvana taivana tosiaan Kuusamon kaupunki ja Koskinergia Oy lähti taas omaan neuvotteluun. Tässä päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun, koska nyt on tätä hallituksen kärkihankerahoitusta ollut tarjolla tähän vaelluskalakantojen elvyttämiseen. Ajatuksena oli, että Kuusamon kaupunki voisi sitä hakea, jos päästä semmoiseen järkevään sopimukseen maa- ja metsätalousministeriöllä ja pyrkiä sopimaan sitten tästä säännöstelyn lieventämisestä, lyhytaikaissäännöstelyssä, käyttökatkoista ja niin poispäin. Raisa on ollut neuvottelussa mukana. Mä en ollut tietenkään mukana, etten tarkasti tiedä mitä se on, mutta sen tiedän, että ne päättyi maaliskuussa ja tulosta siitä ei saatu. Eli taas meillä jatkuu tämä virallinen ja sillä 19.7. mukainen neuvottelu. Todennäköisesti mä pidän sitä todennäköistä, mutta on nyt selvitetty tarpeet, niin kun selvityksiä on niin paljon, että me pystytään kyllä tietämään, joita missä mennään. Seuraavassa kokouksessa, joka tosiaan tuossa toukokuun alkupuolella, me käsitellään yksityiskohtaisesti, mitä haittoja vähentäviä toimenpiteitä on tehty ja mihinkä voimayhtiö on vielä valmis, ja kirjataan ne muistiin. Ja seuraava vaihe on sitten se, että mennään ihan tämän vesilain pykälän mukaisesti. Ekadiassa mulla tai alkupuolella mulla oli se vesilain tämän pykälän alkuosa. Ja sitten kun tämä selvitys on tehty, niin valtion valvontaviranomainen, eli Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskus, kalatalousviranomainen, eli Lapin ELY-keskus, tai kunta, eli Kuusamon kaupunki, voi tehdä hakemuksen avilta näiden lupamääräysten muuttamiseksi. Jos katsoo, että nämä, mitä sanoin tuossa, että nämä haitallisia vaikutuksia ei ole tarpeeksi vähennetty tämän selvityksen perusteella. Me ei ole päästy semmoiseen vaiheeseen, että jonkun näiden tahojen mielestä ollaan riittävästi vähennetty haittoja. Tulee nyt nähtäväksi tämän seuraavan kokouksen jälkeen sitten, että mitkä ne toimenpiteet on, mitä se voimayhtiö, mitkä se sitoutuu, mitkä ei ja millä tavalla. Sen jälkeen kaikilla niillä kolmella taholla on mahdollisuus päättää, että tekeekö ne hakemuksen aviin näiden lupamääräysten muuttamiseksi. Ja
lainsäätäjä ei tehnyt tästä helppoa tästä asiasta. Jos lukee tätä lain perusteluita, niin tämä selvittäminen ja sopiminen on ihan se ykkösasia. Eli sitä pyritään siihen. Ja oikeastaan näillä pykälän seuraavilla momenteilla sitten sitä vielä patistetaan siihen. Eli tässä on aikamoisia ehtoja. Eli että niitä lupaehtoja tarkistetaan, niin sillä tarvitsee olla olosuhteisiin nähden merkittävä hyöty. Mikä se on se merkittävä, se tulkitaan siihen sitten. Ei saa vähentää huomattavasti säännöstelyyn saatavan kokonaishyötyä. Eli ne muutokset ei saa olla sellaisia, että voimayhtiö huomattavasti ottaa siitä takkiinsa. Ja seuraavassa pykälässä sitten vielä todetaan se, että jos ne haitat ei ole vähäisiä, niin hakija joutuu sitten korvaamaan ne haitat voimayhtiölle. Luvun 13 säännöksiä noudattelee, joka tarkoittaa korvataan vielä 1,5 kertaa. Mutta tässä on kuitenkin tämmöinen pointti, että jos vaikka Kuusamon kaupunki on hakijana ja todetaan, että tällä tarkistamisella ei ole pääasiassa paikallista merkitystä, niin valtio lähtee kuitenkin maksumieheksi tämän pykälän mukaan. Ja tässä on tämä, mitä on tehty ja missä ollaan menossa ja vähän tulevaisuutta ja toukokuussa ollaan viisaampi ja mikä on tämän selvitysprosessin lopputulos tai sanotaan selvitysvaihe loppuu ja sitten tulee tämä mietintävaihe kaikille tahoille. Toki me voidaan sitten päätyä siihen, että me lähdetään yhdessä hakemaan sitä lupaa, jos näin, tai sitten miten vaan, että joko yksittäin tai yhdessä tai muu. Tai tietenkin, jos voimayhtiö meitä yllättää, niin ei tarvitse hakea ollenkaan. Katsotaan. Kiitoksia. Kiitoksia paljon. Kysymyksiä. Heikki Härkönen, olen vain. Minä kysyn sen verran, että nyt kun tätä olin yhdessä ja oli osakaskunnan sokea, oli taas tuolla yläpuolisen kalastuskuntien edustajien ja yhteisen vesialueiden ja oli tämä koskien, että oli tosi ruotsalainen johtaja, niin siinä yhteydessä tietenkin tämä, mitä nyt kerrot, niin on se keskeinen juttu, että haitat vähin, mutta sitten tuo kalatien toimivuus, että heidän puolelta niin kuin löysiä lupauksia, että sitä tarkkailtaisiin ja tehtäisiin erilaisia toimenpiteitä. Ja onko nyt tullut tässä yhteydessä mitään keskustelua? Me ei olla siihen kalatien mennyt, koska se on oikeastaan eri asia. Ja kalaviranomainen valvoo sitä asiaa sitten. Ja me ollaan taas niin kuin ympäristöviranomainen ja tämä on säännöstelyn kehittämisprosessi. Se ei sinänsä niin kuin liity tähän prosessiin. Ollaan häntä ihan pikkusen sivuttu. Ja Raisakin on meillä hyvänä asiantuntijana ollut aikaisemmissa TOKSI-projektissa mukana ja kalaviranomainen on ollut mukana, mutta me on keskitytty tähän säännöstelyn kehittämiseen ja niiden haittojen vähentämiseen. Että tässä prosessissa sitä kalatia ja kalankukuasiaa ei ratkaista. Juhani, kyllä. Joo, onko tämmöisiä prosesseja ja menettelyitä muualla menossa, vaan kun tämä ensimmäinen on tästä tulossa ennakkona? Tähän tuolla Itä-Suomessa, kun mä matkalla puhuttiin, ja mä en vieläkään muista sen voimalaitoksen nimeä. Se on siis Saimaalohen liittyvä. Hiitulajoukko. Siellä, niin siellä on ratkaisu. Siellä katsottiin, että Saimaalohen lisääntyminen on semmoinen niin huomattava hyöty. Ja katsottiin, että kun voimayhtiö otti takkiin semmoinen 5%, että se on vähäinen ja sitä ei tarvitse korvata. Että se on ainoa niin kuin ennakkotapaus tässä. Siinä on ollut tuossa Irnijoella vastaava prosessi, mutta me päästiin selvityksen jälkeen sieltä sopimukseen, eli ei tarvitse mennä aviin vasta. Eli tässä ne oikeastaan on, ja kyllähän tässä niin kuin sitten niin kuin yksi päätös, että sitten se ennakkopäätöksen luon, että tulee vähän toisia asioita, ja katsotaan, mikä on sitten se huomattava hyöty ja muuta, jos sinne oikeuskäsittelyyn mennään, että hyvin vähän näistä on tietoa, ja mikä on se haitta, mitä kärsitään ja mitä pitää korvata. Ja siellä Hiitolanjoella oli vielä se asia, että siellä haettiin määräaikaisesti sitä muutosta. Se otti hyvin vahvasti lopullisessa päätöksessä huomioon myös määräaikaisuuden, että kun tämä on määräaikainen, niin ei aiheuta huomattavaa. Jos tämä päätös aviin, niin tämä olisi mun käsityksen mukaan niin kuin toinen. Muita kysymyksiä, kommentteja? Tuossa mietin, onko sitä 2011 vuodelta oli se karttakuvakeskulla, mikä oli se väliäkäs säännöstely, joka heittelyi. Onko sulla vaikka siitä vanhempia? No ei ole tässä nyt, ja niitä aika huonostikin oli käytössä. On mulla vähän enemmän, mä otin tähän vaan näytille muutama. Ja
niin kuin sanotaan, tuli päivämäärä tässä siirrossa näin mä nyt hävinnyt, kun mä oon tähän tikulliset siirtänyt, niin oli vielä päivällä, kun mä tätä esitelmää tein, niin oli jäljellä. Mutta... Joo. Että tässä on näitä erilaisia pätkiä ja se Fortumin säännöstely aikanaan, niin olen kattonut, mä oon niitä kattonut, niin se oli hyvin erilaista vielä aikaa, jos on tavallaan vallaton. Kato, mä vaan sitä ajattelin, kun tuo taimenkantahan meillä on pojan valuu alaspäin tässä, ja, mutta kun se on tuon laitoksen aikana ollut kuitenkin ihan hyväkin menenä vuosikymmeninä, ja me ollaan sitä tutkittu, ja Kuusamossa on laajastikin, ja tuolla Venäjän puolella yhteisöllä tehty, niin kyllä se on se vika tuolla 50 kilometriä alaspäin laitoksilta, että sieltä ei ole mitään tuuletta. Niin kyllä se varmaan. Että sitä on se olisi heitellyt tuo aikaisen vesi aikaisemmin ja varmaan ei ole. Se on muuttunut nyt, kun se uusi omistaja tuli, se käyttö on muuttunut siitä. Että, mutta se, että ja osa syvää uskoa, että silloin alussa kiinnitettiin enemmän tässä prosessissa huomioon niihin käyttökatkoihin, jotka on sellaisia selviä, jotka aiheuttavat sen selvän hetkellisen ongelman ja on ollut kalakuolemia ja niiden vähentämiseen. Mutta me on kyllä otettu tämä aika vahvasti, tämä lyhytaikaisjärjestelykin tässä huomioon, koska varmasti vaikuttaa. Ei me pystytä sitä tarkasti sanomaan, mikä on sen prosenttiosuus sen taimenkannan tai vähän harjuksenkin osuudesta ja muiden, mutta että sillä on oma vaikutuksensa siinä. Ja ennen kaikkea tuolla talviaikaisella pienen virtaama säännöstelyssä niin on se pahin. Että sitten kun sitä lyhytaikaisjärjestellään vähän siellä isommilla vesillä, jos säännösteltäisiin, kun normaalisti tehdään voimatalouden, tai jos halutaan sähköä, niin säännöstellään siellä, niin, mutta kun tässä ei oikeastaan haluta sähköä, vaan halutaan säästää sitä konetta, niin sitä säännöstellään juuri niillä ikävillä pienillä virtaamilla siellä lopputalvesta, ja on kaikista ikävintä sen kalaston kannalta, muiden tutkimusten perusteella. Niin. RKT-raportti, että kyllähän siinä on pienempi luonnonpoikas tuonnetu aina Juumajoki suuhun asti pitkällä matkalla. Kyllähän siitä niin näkyy, että se joku humppausvaikutus on, mutta siitä varmaan teetään Seppo Musta. Niin... Joo, tähän mä olisin niin muistuttanut sitä, että siellä on hirveän pitkät 70-luvulta lähtien sähkökalastustulokset, joita pitäisi nyt verrata sitten siihen, minkälainen se on se vuorokausirytmiikka ollut, että onko siellä niitä kevättalven hulumpia hetkiä ollut, että jokin on huimia. Että sieltähän löytyy kyllä, jos siellä on, että ne on lisääntynyt, niin se on ihan selvä merkki tähän, kun kuopastuotanto lähentyy. Meillä ikävä kyllä ihan vanhoja tietoja, mutta lyhytaikaissäädöstystä ei ole käytettävissä. Että niitä ei ole silloin tällä päivittäin ja tunneittain merkitty, saatu sitä tietoa. Että... Mutta me ei ole lähdetty ihan hirveästi sinne kauas selvittämään tässä hankkeessa. Oleellinen muutoshan tapahtui siinä vaiheessa, kun Kähkönen jäi eläkkeelle, kun hän hoiti sitä käsikäyttöä, sitä vieressä asui. Niitä ongelmia ei ollut, mutta sen jälkeen, kun se siirtyi kauko-ohjaukseen Keski-Suomeen, niin sinne piti aina soittaa ja se joki oli kuiva, niin ei ne edes ole huomannut sitä. Että... Joo. Että, niin kuin kerroin tuossa, että tehtiin semmoinen yhteistyössä voimayhtiön kanssa, niin kuin kaikki ne ongelmat kartoitettiin ja myös etsittiin niitä ratkaisuja, että mitkä oli sitä ratkaisuja mihinkin ongelmaan. Ne on aika paljon monessa kohtaa niitä ratkaisuja. Ja yksi asia oli juuri tämä, minkä mainitsit, tämä, niin kuin tämä toimintatavan muuttaminen tässä. Niin kuin, että ollaan tietoisia haitasta, ettei tapahdu niin, että voi olla 5 tunnin käyttökatko. Että paljonhan se pitää keritä tehdä lyhyemmässä ajassa. Siihen pitää pystyä sitoutumaan, että se tehdään, että ei tämmöisiä tapahdu. Että kaikkia tämmöisiä monia asioita on käyty yksityiskohtaisesti läpi tässä prosessissa, tässä säännöstelyprosessissa, mitä voidaan parantaa. Selvä. Kiitoksia Kimmo Ronsu. Oliko vielä kysymyksiä? Meillä olisi tässä vaiheessa niin kaupunginjohtaja Jouko Manninen, ole hyvä. Joo, kiitos. Kalastus herättää paljon tunteita. Tärkeä asia. Kuusamo kaupunki kalastukseen liittyen tekee käytännön asioita monin tavoin, mutta tämmöisiä päällimmäisiä, mitä tässä on viime vuosina linjattu, on muun muassa perhokalastuskilpailu MM-kisoihin osallistuminen 2020. Sitten
itse asiassa reitistöhankkeet osaltaan liittyy tähän teemaan. Tämmöinen ratkaisematon kysymys on matkailutiet. Eli jotkut tiet on yksityisteitä, joita käyttää runsaasti kalastajat, retkeilijät ja tällä tavoin muut kuin tien omistajat ja tien ylläpitäjät. Niin se on yksi teema, josta on käyty vastakeskustelua muun muassa Metsähallituksen edustajien kanssa, ja siihen täytyy löytää tuota ratkaisu. Jari varmaan tuo esille myös sen, että jatkossakin on tarkoitus saada hankkeita, joissa näitä kalastusrakenteita saadaan kehitettyä. Tämä Kuusingin hankkeen osalta, niin tosiaan nämä neuvottelut ei tässä vaiheessa ainakaan johtanut tulokseen. Ja minusta tämä Kuhmon esimerkki alleviivasi sen linjauksen, mikä meillä on ollut, että kyllä osakaskuntien kannat on keskeisiä, vesialueiden omistajien kanta. Eli kalastusmatkailu, kotitarvekalastus ja lupamaksutulot ja muut, se on monimutkainen vyyhti. Mutta kyllä vesialueen omistajien kanta on jotenkin keskeinen, miten kaupunki reagoi näihin jokikalastuskysymyksiin. Käylän kalaviljelulaitoksen tilannehan avoin, mutta olen ymmärtänyt, että siinä olisi yksityinen toimija kiinnostunut kuitenkin sen hankkimisesta. Mutta sitähän me ei tietenkään Senaatti-kiinteistölle kerrota, että se hinta pysyisi järjellisenä. Oikeastaan minä olen enemmän tässä siinä hengessä, että jos haluatte esittää kysymyksiä tai kommentteja, niin minä koitan vastata ja Raisa ja Entilä Jari tietenkin. Ja toki myös Tuomo. Minä tuossa mietin, että kun minä itse enemmän olen niin verkkokalastusmiehiä, ja saattaa olla tuo Tuomokin, että osataanko me vastata näiden jokimiesten kysymyksiin, mutta ehkä Tuomo enemmän. Kyllä me nyökytellään, niin, mutta osataan. Niin. Kotitarvekalastus on sydäntä lähellä kuitenkin. Onko jotakin kysymyksiä tai kommentteja? Minä joudun tosiaan lähtemään toiseen tilaisuuteen. Sen verran, että ei tässä ainakaan ole varaskunnat tosiaan vastaan tämä hanketta, mutta se vaan, että kyllä me tietää, että ei siihen ole kaloja tuu tuohon jokkeen, että se ei tuosta laitoksesta kumminkaan. Joo, no se on, mutta ei vastusteta tätä, mutta niin ei meillä ole rahaa siihen vaan, että kyllä se, kun tässä talvella käytiin läpi ne hommat, niin että rahoitus pitää tulla muuhun. No se vielä tuo Venäjä-kysymys, niin on siellä koetettu kulkea ja vaikuttaa siihen, että siellä se on tehokasta tämä kotitarvekalastus, tai mitä se onkaan. Ja kyllähän siellä on varmasti käyty ja on kulettu vuosikausia. Mm. Ja onhan siellä hommat kuitenkin siellä näin ihan kalmoilla menossa. No ehkä tähän saattaa jossain määrin vaikuttaa se, että nyt kaupungin tämän vuoden tavoitteissa kirjattiin tämä Unesco-maailmanperintöluettelo Ollenka Paanajärven puiston hakeminen, niin jos se toteutuisi, niin varmaan se siellä Venäjän päässä vaikuttaisi tähän suojelutasoon. Mutta se on pitkä ja monisäikeinen prosessi, että toteutuuko se jää nähtäväksi. Metsähallitushan Suomen puolella sitä valmistelee ja varmaan meidän puolelta se on selvä, mutta nyt Venäjän puolella eri tahojen kanssa on keskusteltu, niin se on minusta vähän epäselvä, miten se sillä tulee. Mutta sitä haetaan. Koitetaan vielä eteenpäin sitä Unesco-hakemusta. Onko kysymyksiä? Semmoisen voisin kysyä, että tässä kun Kuhmo esitti tämmöisen, että näin yhteistyön kautta on toiminut vesialueenomistajia ja kaupunki ja sitten yritykset ja muut, niin näissä jokikunnostuksissa, niin voisiko Kuusamossa kaupunki samalla tavalla lähteä siihen, tehdä joku vastaava projekti Kuusamossa, että Kuusingin sivuomia tai Järvi-Kuusamon jokia ja puroja, Kuusamon puoleiset Kitkäjärven joet, niin siellä olisi kunnostustarpeet, että olisi sitä omaa vastuuosuuteen, niin kaupunki lähtisi mukaan ja tehtäisiin semmoinen samanlainen hanke kuin Kuhmossa, niin jollekin vesistöalueella esimerkiksi. Kun katsotaan tätä Kuhmo-hankkeen ensimmäistä kalvoa, niin siinä oli tämä paras, miten se oli, Taimen joki, mutta siinä ei ollut vielä, että missä me ajattelin, että Kainuus. Se oli koko Suomessa. Kyllähän kaupunkin yhteistyö on aina halukas. Ja niin kuin sanoin, osakaskuntien kanta on tässä keskeinen, että miten osakaskunnat suhtautuu. Että meillähän on kaksi teemaa matkailuun liittyen. On kesämatkailun kehittäminen ja reitistö. Matkailu on kesämatkailu. Kotikalastus on kesämatkailun kehittämistä.
jos hyvä hanke muotoutuu, johon paikalliset on sitoutunut, niin totta kai kaupunki on, on semmoisessa mukana. Ja Järin kanssa päivällä viimeksi keskusteltiin, että tähän jokikalastukseen ja vähän laajemminkin ehkä tuota luontomatkailuun liittyvää hanketta täytyy harkita, jos siihen löytyy paikallisesti halukkuutta. Mehän ollaan vain valmistelijoita, että Tuomo ja kumppanit hänen päättää, Heikki. Raisa ja Tuomo. Jos mä tuosta kaupungin ja voimakkaasti neuvottelusta vähän ja siinä, missä siellä päästiin yhteisymmärrykseen ja missä sitten kaatui, että se ei syntynyt, niin voimayhtiö oli valmis tämmöisen järjestelyyn, että se lähestulkoon täysin omalla kustannuksella on järjestänyt ohijuoksutusputken, jonka kautta voitaisiin ohijuoksuttaa talvellakin kaikki alle 3,8 kuution vesimäärät, eli virtaama laskee sen alle sitten kaikki tulevallisiin juoksutettaisiin ohi. Eli kalojen käyttöön. Ja se ohijuoksutusputki olisi sen takia ollut tarpeellinen, koska jos se vesi juoksutettaisiin sitä luukuista, niin se niin aiheuttaisi hyydettä ja semmoista jäätä siihen patoon ja sääongelmia ja ongelmia sen voimalaitoksen rakenteelle. Eli tämä putki olisi sen takia ollut tarpeellinen. Ja tämän putken lisäksi tietysti voimayhtiö oletti tai halusi saada korvausta niistä voimatalousyhdyn menetyksistä, mikä sille aiheutuu siitä, että se antaa kaiken tämän alle 38 kertaamaan mennä ohi. Ja tämä vaadittu korvaus oli sen tasoinen, että siihen ei ollut varaa, ei niillä kärkihankevaroilla, eikä sitten kaupungin tarkoituksella, mihin kaupungin olisi ollut valmis, ja sitten muualta tasolta ei löytynyt apuja. Ja sen takia sitä ei sitten sopimusta syntynyt. Ja voin tässä kertoa, että niillä muualtakaan kysytyillä avulla sitä sopimusta ei ole syntynyt, että se voi vaikka työvaatimus oli sen verran korkea. Minkälainen summa se on? No se oli huomattavasti korkeampi kuin tämä, mitä Kimmo Rossu näytti tässä 180 000. Että silläkin perusteella, että mä arvioin, että se jollain summa olisi kohtuullinen vuodessa kertaisena, niin sitten se vaatitussumma niin sitä ei voinut pitää sitä tavalla hyvänä diilinä. Ja ymmärsinkö minä oikein silloin, että se niin emokalojen määrä ei välttämättä hirveän paljon paranisi, vaikka tehtäisiin kokonaan se vanha uoma käytetty. Tämä on eri asiassa. Niin, niin. Kyllä. Kyllä, kyllä. Mutta tämä on Kulttuurikeskuksen antamien tietojen mukaan ja vaikka sellaiset selvitykset, mikä vähän kulva-alueita on siellä niin padon voimalaisessa yläpoimalla. Niistä ei se poikaskutanto merkittävästi parannisi kuulijoissa. Ja sitten tietenkin on se ongelma, että mistä se sitten alas vaihdella ne poikset, jos ne siellä syntyvät. Että se on sitten takaisin. Ehkä sivu huomalla se osa, että se olisi tämmöinen luonnonilainen, mutta siihenhän tietenkin sitten pitäisi voimattia antaa se kaikki tietysti, mikä siihen tarvitaan. Ja käsitykseni mukaan, se tuolta jäljitteen seurantatieteen mukaan, siinä asti kun asiaa seurattiin, niin se kalatie, siis se, missä siinä toimii, ihan ok. Siinä menee sen verran niitä alueita, kun ehkä kesässä mitä voisi olettaa olevan niitä kutualueita siellä poliisilla alueessa. Eli YYA-sopimuksia Venäjällä pitää jatkaa neuvotteluja. Kyllä se varmaan tehokkain keino on pääjärven verkkokalastuksen vähentäminen tavalla tai toisella. Ja sehän olisi aineita, jos se tuottaa puheskan matkeen, niin on pitkään eteenpäin. Ja sen tavallaan vaan pitää saada sitten suurennettua sitä puiston suojelyyhtä sillä pääjärven jokisumalla. Tuomo Hänninen, Heikki Härkönen ja Seppo Mustonen ja Kari Salonen. Kun ajattelin tuossa, mä pikkusen myöhästyn tuosta alusta, mutta mielenkiintoista kuultavaa. Ihan olen vähän ylemmästä kalastuskunnasta kiitämässä. Mä oon ollut siellä sihteerinä 35 vuotta nyt ja siellä kalaveet on minusta ihan kohtalaisen hyvässä kunnossa. Ja siellä on erityisesti näiden luontaiseen uudistamiseen niitä kuroja kunnostettu, jokia oikeastaan kunnostettu. Ja siellähän on tuloksia tullut järvitaimenten osalta, että tavallaan siellä luontaisesti myös poikasia tulee. Niin kun on muikkumiehiä enemmän, niin täällä asiantuntijat paikalla, niin miten se sitten käytännössä, koska Raisa äsken vähän kertokin siitä, että onko se kierto tavallaan välttämätön, vai voiko se jäädä sinne paikallisesti tavallaan
asumaan on niin ylävesiin tuota aina, tai lähteekö se sinne kierrolle ja onko ne menetettyjä, nekin poikaset, mitkä siellä on saatu syntymään tuolla noissa koskissa. Että se tietysti meitä kiinnostaa, että jos joskus ainakin sieltä isompiakin saataisiin pyydykseen. Ikäältä kun Raisa pysymys takuu just niin kuin... Kertoa, ehkä joku muu kertoo, mutta siis tämä oli Hiisun koskikakkari viittasi, että on tutkimuksia, minkä mukaan niin tämmöinen niin vaellusvietti olisi ihan niin kiinnollinen ominaisuus, että jos on satuttu istuttamaan sellaista kalaa, millä sitä vaelluskeiniä ei ole niin sanotusti, niin sitten sitä ei saada vaeltamaan piskallakaan. Tämä voisi sitten, kun nämä menetelmät kehittyy ja todella niin tunnistetaan se vaellus perimä, että mitä se näyttää, niin siitähän voi etukäteen tutkiakin näitä kaloja, että mitä istuttaa, että varmistetaan, että niillä on tämä vaellusvaltuus sitten olemassa. Onko semmoista erää olemassa, josta saatiin tämmöisiä haaleja? Ei varmaan vielä ole, mutta joen puhdeliopistosta ehkä sitä voi kysyä tässä tulevina vuosina, että jos löytyisi tämmöinen geenimarkkeri. No periaatteessa meillähän on, siis sehän on toteutettavissa kaikki Järvikuusamon, Purohja jokiin, niin jotka laskee näihin Järvikuusamon järviin, niin niihin kun laittaa pienpoikasena mätinä ja vastakuoriutuneena taiminen poikasena, niin nehän kiertää siihen alapuoliseen järveen ja nousee sitten kutemaan siihen, että tämä samahan meillä toimii jo Kitkajärvellä. Niin Kitkajärven taimekanta, mitä posiolaiset erityisesti Lapin puolella on kunnostaneet, kaikki Kitkajärven laskevat joet ja purot, niin sinne on laittu sen sikälässä taimekantaa niihin puroihin, ja ne vaataa Kitkajärveen ja takaisin sinne jokiin ja puroihin kutemaan. Eli siellä on paikallinen kierto, ja ehkä samalla logiikalla Järvi-Kuusamossa pystytään tekemään ihan samalla tavalla. Ja onko Juhani kyllä? Joo, tähän liittyen niin, näiden pienimpien purojen merkitys tulee varmaan olemaan yllättävänkin suuri, että kun on riittävän pieni vesistö, missä ne poikaset syntyy ja kasvaa, niin niillä yksinkertaisesti loppuu ruoka. Jos se ei ole paljon tuommoista ojaa leveämpi, niin sen on pakko lähteä jättimään se ruoka sitten muualta. Niitä pienimpiä vesiä, niin ne voi ollakin sitten kaikkein suurin avain siihen menestykseen. Tuossa ei voi sen vastata, että meillä kyllä muikku on ihan hyvin ja on ollut erinomaista muikkuja. Sitten toisaalta, että nyt kyllä kalastuslupien myynti on lähtenyt kasvamaan, että joko ne saa sitten sieltä niistä pienemmistä jokista tai näitäkin harrien lisäksi. Se voi olla mahdollista. Niin sen verran vaan tuohon, että kyllähän meillä niin nämä jokialueet ja järvialueet, ennen kaikkea joki- ja nämä puroalueet, niin kyllähän siinä pitää niin kuin ruveta niin kuin tekemään töitä. Jos me odotetaan vaan, että Venäjän puolella kalastus loppuu, niin se ei vielä johda mihinkään. Kyllä meidän itse pitää niin kuin tehdä. Ja tässä on ihan selvä tilaus, että siitä osakaskuntien kanssa on keskusteltu, että aikaisemmin jo, että olisi niinku tämmöinen hanke, joka lähtisi niinku järjestelmällisesti niinku viemään tätä asiaa eteenpäin koko näissä jokien alueilla ja puroalueilla. Ja niitä osaksi on tehtykin, mutta että kyllä ne on nuo pohjat, niin kuin Kummon mies tässä sanoi, niin kyllä ne on puhistettavaa. Se on mennyt semmoiseen tilaan, että niille pitäisi jotain tehdä. Nissinvaaran tämä maamiesseura niin 90-luvulla jo laittoi taimenenpoikasia ja pyyntikokoisia Nissin jokeen. Ja sen johdosta niin kuin omalla päätöksellään siellä teki näin. Ja siellä nykyään sitten kävi sähkökalastamassa nämä sähkökalastajat ja ne sai yhtä kovia poikastiheyksiä kuin Kuusinkijoilla. Ne oli ihmetellyt sitten nämä sähkökalastajat, että mistä nämä poikaset ja taimenet on tullut tänne, niin mä soitin tämän maamiesseuran puheenjohtajan mulle, että saako hän kertoa, että mistä tämä projektista. Mutta sehän on syöttänyt koko ajan Kuusamojärveä Tatankiin. Ja periaatteessa, jos se on onnistunut Nissijoilla, niin ihan samalla tavalla se onnistuu kaikissa muissa Kuusamojärviin laskevissa puroissa ja joissa. Että me voitaisiin näitä meidän olemassa olemia näitä kolme suurenkin taimenjoen lisäksi näitä järviä kehittää tällä logiikalla. Että meillä on niin kuin, olisi näitä paikallisia kantoja kiertämässä näiden isojen jokien lisäksi. Mutta Seppo Mustanen tästä varmaan usein. Tässä aikaisemmin tuli esille, että voimalaitoksen toiminta-aikanakin Kuusinkijoen taimenkanta on ollut kohtuullisella tasolla. Se oli 90-luvulla ja 2000-luvun asti kohtuullisella tasolla pysyi voimalaitoksesta huolimatta, mutta sen jälkeenhän tämä on tämä romahtaminen poikastuotannossa tapahtunut.
Ja tässä on semmoinen aikaväli, joka voimalaitoksenkin toimilaikana siellä on mahdollista. Kuusinkin on poikastihdettä olleet aina paljon korkeammat kuin Kitkajoen, puhumattakaan Olkajoen, Latvausien. Olkajoen Latvausilla on yksi kolmasosa verrattuna Kuusinkin. Että se on tämmöinen ollut se suhde aina, ja nyt kun Kuusinkin menee alas, niin sehän varmasti näkyy sitten nousevissa taimenissa. Tässä on paljon syytetään, ja niin kuin itsekin olen syyllistynyt siitä syytänä, että Venäjän puolella kalastaa, niin sehän me ymmärretään, että jokainen tutuutyksessä taime, joka pyydetään Pääjärvessä ja Paanajärvessä, ei nouse enää meidän jokin kutemaan. Että kyllähän se kalastus on merkittävä niin kuin haitta meidän poikastuotannolle siellä naapurin puolella. Mutta kyllä se Kuusinkin, kun säännöstely saadaan oikealle uralle, niin Kuusinkin tuottaa sen kohtuullisen määrän. Mutta se vaatii sitten sen säätelyn siellä toisella puolella ja koko kalastuksen säätelyn. Ei se riitä. Kari Sarajärvi. No, joo, jos tuohon jatkaisi tuohon se homma, että nythän meillä on ollut niin kuin osakaskunnat ja kaupunki on ollut mukaan, kaikki niin kuin paikalliset tahot, jotka niin kuin jollain tavalla vastaa näistä niin tässä taimenhankkeessa, jossa on tehty niin kuin yhteistyötä niihin venäläisten kanssa. Ja sen jälkeen, kun se hanke loppui, niin me kuitenkin yhtenä toimenpiteenä tai tavoitteena oli tämmöinen yhteistyöryhmä ja niiden venäläisten kanssa ollaan jytistelty aina kokous silloin tällöin, ja siinä on ollut edelleen mukaan myös kaupunki. Ilman kaupungin tukea sitä ei, niitä ei olisi varmaan pysty pitämään, ja samoin myös osakaskunta. Ja nyt meillä on niin kuin suunnitelma niin, että tässä seuraavassa hankkeessa, ja nyt niin kuin venäläisetkin tunnustaa, että kyllä se ongelma on sillä päällä. Meillä on niin kuin suunnitelmat hyvin pitkälti, että kunhan tämä EMPI-hanke lähtee käyntiin, niin haetaan sitten tällä samalla pokkolla kaikki osa-alueet. Yritetään siihen, että saadaan siellä Pääjärvelläkin hommat niin kuin hanska, mutta nimenomaan pitää samalla meidän tehdä täällä Suomen puolella töitä. Myös kalastusjärjestelyjä ja kaiken. Ja varmaan niin kuin tämä, mitä Kuhmossakin tehdään, ne poikastuotantoalueet. Vaan minä ajattelen sen niin, että meidän pitäisi saada nousemaan, kun se on melkein niin kuin ainut luontainen taimenkanta vielä nämä kolme isoa jokea, jotka periaatteessa toimisi ilman istutuksia. Kun me saadaan vaan sitten järjestymään ne kalastusjärjestelyt siihen, että siellä nousee. Siellä on nyt tosissaan paljon kalaa tai niin kuin alueita tyhjänä, että kun me saataisiin ne emot sieltä, niin me saataisiin elinvoimasta poikastuotantoa se paremmin se luontainen kierros. Ja siihen niin kuin kyllä ponnistellaan vesialueen omistajia ja kaupunki on kyllä sitoutunut minusta hyvin sinne matkaan. Mutta sitten tämä on toinen asia, että en mene tähän, mitä nyt on puhuttu, niin kuin Tuomokin puhui kiitämään ja siihen laskevaan. Se on niin kuin toinen, se on niin kuin kaksi eri asiaa. Me niin kuin ponnistellaan ainakin nyt, että saataisiin tämä venäläisten kanssa, ja se diskuteeraan niin kasvoi. Mutta sanotaanko näin, että ollaan saatu niin kuin luotettavia kumppanitsia. Ja jopa Petroskosta asti, Pietarista asti täydessä niin mukana. Ja esimerkiksi nyt, mikä konkreettisesti on menossa siellä, niin Pääjärven, kun puisto loppuu siihen alaan tai Pääjärven, niin siinä on haettu valtavan laaja niin rauhoitusalue niin puiston kylkeen. Se on jo nyt Moskovassa se paperi. Mutta katsotaan, niin se Putinin pöydällä asti. Tästä kyllä nekin tekevät siellä töitä. Tästä eestä sitten Mika Lappalainen ja Liplander, jos tulee jo valmistamaan laittamaan seuraavaa esitystä, niin jos Kaunio kuuntelee nämä pari puheenvuoroa vielä tässä. Niin joo, minä se on tuossa pari vuotta, kun me sitä piirijokkeja siinä puhuttiin, ja silloinhan se koski energia, oliko se ruotsalainen, niin se tuli siihen loppuun päättelemään se homma, että ei sitä ole sitä vettä mitään juustuttaa. Laavella, niin mutta nyt kun tämä tuli sitten tämä putkea, ohjuputkea alettiin suunnittelemaan, niin totta kai vesialue siitä hyötyy ja taimen siinä hyötyy ja muutkin kalat, mutta niin kyllä se hyötyy paljon siinä, kun se haluaa välttää sitä pikkuvirtauksia, niin että kun se tärisyttelee niitä koneistoja ja heillä kuuluu kalusta sen takia, jos heille muut vielä maksaa, niin sen Mika Lappalainen. Joo, sen verran tuosta Venäjän puolesta, kun olette käyneet niitä neuvotteluja, niin
Eikös Pääjärvillä ole verkkokalastuskielto? No, siellä on tuota semmoista ammattimaista kalakalastusta, niin kuin ne itse niin, niin, mutta siis kyllä minä tiedän. Minä voin kertoa, näyttää ne verkkojen paikat vaikka heti, että mistä ne voitte vaatimassa pois, mutta siis onko siellä enää kalapoliisia toimimassa ollenkaan siellä Pääjärvillä? No ei ole kyllä, se varmasti niin se yksi ongelma on siellä, niin. Se on Louhdessa yksi kori. Niin. Lähinnä sitä, kun te nyt käytte niitä neuvotteluja siellä Venäjällä, niin, niin tuohon Sepon puheenvuoroon viitaten, niin yhtä lailla se Suomessakin tapettu emokala niin on pois siitä kutukannasta, mutta tuota, se on nyt kahden vuoden aikana, niin se on aika radikaalisti lisääntynyt se niin sanottu laiton rakentaminen ja se verkkokalastus siellä. Ja ne ei ole etes, ne, se ei välttämättä etes se suojavyöhykkeen laajentaminen siihen puistoyhteyteen, niin siinä ei yhtään verkkoa tällä hetkellä, niin kuin kesäisin. Ne on hyvin vähäisiä, ne on siinä oikeastaan syönnösalueiden reunamilla. Ja se kalapoliisi... Ne on tarkoitus selvittää, mutta muutenkin no, saada se jokin. Syksyllähän ne pyytää, niin no sitten syksyllä, mutta ne on, minäkin olen siellä syyskuussa ja lokakuussa käynyt uistelemassa, niin kyllä mä nyt suurin piirtein tiedän, missä ne on ne verkot. Ja ollaan vetty siitä vyöhykkeen vierestäkin, niin, niin, niin tuota, tai sen puiston vierestä käyty veneellä pyörähtä, niin ne on siellä pitemmällä ja kun siellä ei ole niin kuin, nehän on niin hyvin merkattu, että ne on muovipullolla merkattu ne, tuota, niin ne verkot, mutta niin se kalapoliisin saaminen sinne on se, niin se kaikista merkittävin tekijä, että se vähentää sitä verkkokalastusta, koska ei sillä ole minkäänlaista pelotetta tällä hetkellä. Mutta se asia on niin, että siis Venäjän kalastuslaki se ei kiellä verkkokalastusta. Niin, ei se kiellä, vaan ei se ole niin kuin, verkon laittamisen ei ole niin kuin kasvojen rikkomus. Mutta se, että mitä tällä verkkoa kalastaa ja mikä se silmäkoko on, niin se saattaa olla se rikkomus. Niin, sitä vaan niin kuin ajattelin, kun te nyt käytte ja kaupunki ei ole niissä neuvottelussa osallisena, niin sehän siinä olisi niin kuin se yksi iso osa, että siellä oikeasti niin kuin siellä olisi se kalapoliisi ja siellä olisi sitä valvontaa. Tietenkin se on Venäjän federaation kalapoliisitoiminta. Se on kyllä niin kuin nimenomaan keskitytään vaan siihen, että niin kuin näissä kalastusjärjestelmiä ja kalastuksen valvontaa. Se on ihan niin kuin kirjattu jo, tehty. Joo, tota, korjattaa Raisi ja Kari, jos on väärässä, mutta tota, kyllähän siellä kalapoliisi on, mutta kun se yksi kalapoliisi siellä vastaa koko Kuusamon kokoista vesialueesta ja sehän sanoi se koppalakki sillä, ja Jari oli matkassa, että pitää pyrkiä välttämään konfliktia. Ja kysyttiin, mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että sillä kalamiehellä on kalastinkovi sillä venneekelmässä. Se sanoo näin, vaan onko väärin? On etuväärissä. Ja, tuota, ja se, mitä me on näissä neuvottelussa pyritty ajamaan muun muassa eteenpäin, on se vyöhykkeen, anteeksi, kansallispuiston suojavyöhykkeen laajentaminen. Koska siellä tällä hetkellä esimerkiksi Paneroen puiston puolellahan on 8 kalastuksen valvojaa puistojohtajan mukaan. Ja heidän valvonta siellä pelaa sekä maalla että merellä. Ja tällä puiston suojavyöhykkeen laajentamisella pyrittäisiin siihen, että se puiston valvojat pystyvät toimimaan myöskin siellä Pääjärven puolella. Mutta nykyisellään se ei se valvonta pelaa. Ja, tuota, ja jos on ymmärtänyt väärin näissä neuvottelussa, niin korjatkaa. Mutta tämmöinen tilanne minun käsityksen mukaan ja meidän käsityksen mukaan siellä on, niin se problematiikka nimenomaan on sillä päällä. Mutta jos voin jäädä joku lähtemään, niin todetaan vielä tämmöisen, että niin kuin tässä elinkeinopolitiikassa, niin meillä on tämmöinen tavoite, että hankkeet olisi mahdollisimman yritysvetoisia, ei kuntavetoisia. Ja minusta se pätee myös tähän kalastus. Teemaa, että ne pitää olla mahdollisimman osakaskuntavetoisia hankkeita. Ja silloin kaupunki lähtee mielellään mukaan. Että kyllä ollaan hyvissä hankkeissa mukana aina suinkin mahdollista. Ja niin kuin täälläkin näkyy, niin täällä on useita meidän päättäjiä. Että kyllä kaupungin päätöksenteossa niin on hyvä kiinnostus kalastukseen liittyen ja kalastuksen kehittämiseen. Että on ihan mielenkiintoinen ilta ja kiitos paljon tästä, että minä joudun nyt lähtemään. Kiitoksia, kun pääsit paikalle. Ja joo, Raisa, ole hyvä. Siinä alueella, jota suojelujen laajennusta haetaan, siihen oli vielä vuonna 2014 vetämässä Karjalan tasavallassa 3 eri ammattikalastajan hakemukset ammattikalastajan verkotusalueeksi. Kyllä siellä tuota, niin se on houkutteleva alue verkkokalastajan nimenomaan taimenen ottajille. Tuota, en nyt ole ihan, ei ole faktaa mustaa valkoisella, mutta siis tämä niin kuin tässä yhteistyöryhmässä käydyn keskustelun seurauksena sinne kyllä meni tuota sinne viesti sinne Karjalan osapuolan päättäviin
tahoihin, että tuota, ne sitten menettiin pois ne hakemukset ja sinne ei ole tullut uusia ammattikaushakemuksia sen jälkeen sille alueelle. Ja toivotaan, että näin on myös jatkossa, että ei muu. Että se on tunnistettu se, että se on enää niin maailma 54 000 alueella, mikä on sinne jokin suunnien edessä. Kiitoksia mielenkiintoista tiedosta. Nyt menemme ohjelmassa eteenpäin ja meillä on Kuusingin leirintäalueen kantama voima Jari Lidländer pitämässä puheenvuoro Kuusin kalasmatkailusta, että Jarihan pyörittää siellä Kuusingin leirintäaluetta pari vuosikymmentä ja varmaan jo pyörittänyt ja on sitten erilaisissa kalastapahtumissa mukana ja sitten koko ajan kuulee sitten kenttäpostia kalasmatkailijoita, niin kuulemme nyt sitten yrittäjän näkemyksen tähän, miten Kuusinkia ja Kuusamon kalasmatkailu on yleisesti, niin voitaisiin kehittää. Joo, mä oon Jari Lidländer Kuusingin leirintäalueelta ja mulla ei ole kauhean iso aineisto, ei tule pitkään esitelmään ole. Leirintäaluehan on perustettu jo 60-luvulla Pohjolan Kalevi sinne ja me tultiin sinne, tai muutettiin Kuusamoa sitten joskus 98, Kuusimilla on käynyt jo 80-luvulta. Tätä leirintäaluetta on alettu hoitaa 2004 ja ensi kesä olisi varmaan 15 kesä siellä. Ja tuosta Kuusingin kalastuskulttuurista, eli mä puhun nyt ihan kalamiehen näkökulmasta ja sitten leirintäalueen näkökulmasta. Niin, se on muuttunut aika paljon parempaan suuntaan, että se oli jo tuolta Tampereeltahan kävi porukka paljon siellä 80-luvun puolella ja se oli pääsääntöisesti aina, että kun Pirkanmaan perhokalastajissakin oli tämmöinen taimenen kalastuskilpailu, niin se oli aina pokaalissa luki Kuusingin joki. Siellä ei paljon muita kaloja muualta ollut, että kyllä tämä oli se ainut oikea taimen, mikä täällä Kuusamossa oli. Ja 80-luvulla muutenkin, niin siinä oli se ilmapiiri siellä jokiparissa aika erilainen, eli jos sinne menit kalaturistina sinne joille, niin siellä aika äkkiä jostain tulipaikalta hyökkäsi joku paikallinen kalastaja ja varjeli aika mustasukkaisesti sitä oppipaikkaa, että siellä pyörisi oma rinki, mutta nykyään niin varsinkin tuo nuoriso, niin ne antaa kyllä hyvin tilaa tuolla joilla ja neuvovat ja ulkopuolisia sitten, mitä muualta tulee kalastusmatkailijoilta. Et se on sillä mennyt niin kuin tosi hyvään suuntaan. Ja toi kalastuspaine, mitä siellä oli, että se oli oikeastaan ennen, niin sehän oli pelkästään niin kuin taimenen kalastusta. Ja nyt ainakin leirintäalueen asiakkaista, niin ainakin 60% on sillä, että ne on pelkästään harjuksen perässä ja taimen tulee sitten sivutuotteena, jos tulee. Toki siellä taimenen kalastajiakin vielä pyörii, mutta enemmissä määrin koko ajan niin harjuksen kalastaja, niin harjuksen kalastus lisääntyy siellä. Ja se, että taimenen päästetään nykyään yhä useammin takaisin sinne jokeen. Että sehän, mä en tiedä, että on henkilökohtainen mielipide tietysti, että eletään aina niin kuin kalastuslain puitteissa, että mitkä siellä joilla on säännöt. Mutta että kyllä sen kalan että ensi kertaa niin kun tulee, niin sitä moittia sopisi siitä, että se sen kalan ottaa ja syö, että ei se siihen kaadussa Kuusingin taimen kantaa. Täällä on nyt varmasti paikalla, kun tehdään enemmän tästä taimenien määrästä ennen ja nyt. Tää löytyy suoraan netistä tää Seppo Mustosen raportti Kuusamon silloinen kunta on tilannut sen raportti ja se on valmistunut 2000 vuonna. Eli Kuusamon itälaskevien vesistöjen kalataloudellinen kehittäminen availlajien taimen harjussa järvi.
näistä taimenkoulusta justiinsa, siis tämä on mun mielestä, mitä luin sitä, niin tämähän on ihan täydellinen esitelmä siitä kalakannoista ja mitä niitä voitaisiin korjata, mutta se, että niitä ei ole kyllä kukaan muistanut sitä tehdä. Toi 50-luvulla, että kun tuo voimalaitos on valmistunut, niin silloin mitä on se kalakanta romahtanut taimenkanta voimalaitoksia ja sitten sääntelemättömän verkkokalastuksen takia. Ja siinä tutkimuksessa on arvioitu, että kalatiestä menisi ylös 40-50 taimenta. Ja 2005 oli sitten Fortumin Kalevan jutussa, niin Fortumin tuotantopäällikkö Juha Happosen arvio oli, että 20-50 kappaletta. Nyt ei ole, vaikka on yrittänyt kysellä, niin nyt ei ole kyllä kukaan kertonut mitään, että mitä se viime vuosina on ollut. Siinä on se seurantatermi loppuun. Joo. Just. Ja se on ihan, että moni niitä kyselee aina, että miten se toimii se hissi ja toimiiko ollenkaan, mutta siihen ei ole meillä mitään vastausta tuolla antaa sitten leirintä ollenkaan. Ja niin... Sikäli sitten vielä tuosta taimen määristä, mitä sinne nousee, että sitäkin yrittänyt kysellä ja muuta, ja silloin mitä se Metsähallituksen tämä tutkimus oli, että kun piti ne radiotaimenia ja merkata kaikki, niin sehän meni poskelleen, että ei ne saanut kaikkia merkittyä sieltä, ja niitä tuli sitten just mistä lävitte sieltä Kivakorven kästä. Se laskenta tehtiin sitten takaisin pyyntöjen alkuun. Joo. Ja sitten se oli vielä se taimen homma muuten, että kun sitten mun mielestä olisi ollut tärkein se seurata niitä, että mitkä on kerran kudulle nousseita, että miten ne käyttäytyy sitten seuraavalle parin vuoden päästä, kun nousee uudestaan. Niin sitten oli koko hankkeen loppu, että ei kukaan tehnyt mitään, että mitä niille tapahtuu. Siinä toki merkittiin semmoisia kaloja, mitkä oli jo toista tai 30 tai 40 vuotta. Mm. Että niitä kyllä sitten voitiin seurata, että sinne oli. Niin on, mutta nämä uudelleen nousevat, mitä me merkattiin sen. Paljon lähdettiin me elinikäänkään, niin ei ole sitä mahdollista. Joo. Ja saatiin me se selville, että Kivakasta nousee se taito. Niin. Että kaikki sanoo asiantuntijat, että ei nouse, mutta nousee. Sitten on vielä tuosta kalamääristä, niin jos 94 vuonna samaisessa raportissa, että on lähdetty kalastajille kyselyyn ja ollut noin 1000 kappaletta yli 50 senttisiä taimenia, mitä on saatu, ja niistä puolet 6 kiloista. Et tänä päivänä, jos sitä laskee sen määrän, niin sitä pitäisi saada niin tämä lasket yli 5 kappaletta per vuorokausi, mikä ei varmasti pidä paikkaansa siellä. Et niitä on niitä hyviä päiviä, että sieltä saa kalaa, että niitä tulee useampien vuorokauden aikana, mutta siis tommosia keskiarvoja ei päästä nykyään millään. Et se näkyy se tuossa kalastajien, meilläkin olevien kalastajien saalismäärissä. Silloin 2013 vastaavat kyllä, silloin se oli miten 300 000 kolmessa salimäärä. Siellä on pyysillä saattaa käydä 20 vuotta joku kalassa ja sitten vasta napsahtaa taimen. Ei se ole niin itsestään siellä pystytä, se ei ole normaalia syövää taimenta, niin ei sitä tuosta vaan oteta siellä. Sen verran, että mun mielestä myös se 89 vuoden MM-kisat, niin ne vääristi kyllä jonkun verran sitä taimen kantaa siellä, tai siis sitä kuvitelmaa sitä taimen kannasta. Et silloin oli ihan super nousu, sitä oli istutettu paljon sinne, että kun ei ollut vielä näitä kalatiehommeleita. Siellähän oli ihan eri luokkaa siinä noin poikasistutukset, että mä en tiedä, mitä ne todellisuudessa, mutta siis eikös kymmeniä tuhansia jonka käsittääkseni, mitä laitettiin poikasta siihen aikoihin.
Sitten kun sattui se hyvä vuosi, että niitä saatiin sitten ennen kisoja ja kisojen aikaa ja kisojen jälkeen, niin kaikki kuvitteli, että se on ihan yhtä juhlaa, että siellä on valtavat määrät tai näitä kuusimissa, mikä ei todellakaan pitänyt paikkaansa. Ja sitten tulee niitä puhujia justiinsa tuolla, että yritetään huhua, että ei siinä mitään taloja ole. Ja ne on yleensä nyt puhulekin tietysti semmoisia, jotka ei käy kalassa, että ei välttämättä käy myös koskaan. Ja toi, suosittelen jokaiselle niin elokuun lopulla, että kun lähtee kävelemään tuolta vaikka Putkosesta alaspäin, sitten täällä on yleensä, että kävellään kaverin kanssa leirin alueelta tuonne lohipyörteille, niin siellä näkyy kyllä todella paljon taimenta. Että ei ne kaikki taimenet siellä vieheeseen ota, mitä siellä joista löytyy. Sehän olisi aika äkkiä loppu se ilottelu siellä, että jos näin olisi. Ja sitten noista kisoista vielä, niin MM-kisathan on nyt tuossa 2020. Ja jos nyt vertaa niitä tuonne 89 MM-kisoihin, mitkä oli, että silloin oli 18 maata ja nyt on Ilkka-tiestä 25-30 maata. Niin ne tulee olemaan todella isot kisat ja väkimäärä on reippaasti päälle 200, mitä sitä on väkeä siinä isoissa mukana. Ja se on kuusimmilla näkynyt jo, että siellä on paljon käynyt porukkaa harjoittelemassa parina viime kesänä. Tämä ylhäällä kalastava henkilö, tämä Italian ihmemies Edgardo Dona oli viime vuonna siellä viime kesänä, niin takana 17 MM-kisat ja 16 EM-kisat, joiden saldona 16 mitalia. Ja sitten siellä oli ei ollut välttämättä joukkueita, vaan oli tämmöisiä, että oli annettu tehtäväksi sitten käydä kartoittamassa vähän jokea jo etukäteen ja sitten kerrotaan, että mitä siellä oli ja mitä kannattaa tehdä ja näin poispäin. Ja aika moni joukkue varmaan tulee kokonaisuudessaan sitten vielä käymään siellä harjoittelemassa. Et se on todella iso näkyvyys tällä niin kuin tuolla maailmalla tuolla kisoilla. Ja se tulee näkyyn sitten monta vuotta vielä kisojen jälkeen tuo kalastusmatkailu tuolla Kuusimilla. Tai yleensä varmaan Kuusimon vesillä. Ja viime kesänähän meni ihan näpsekästi, että siellä nyt harjoitellaan näitä kisahommeleita. Tätä suurpoikasta silmällä pitäen, eli viime vuonna oli Pitkala SM-kisat. Ja Kuusimilla oli naisten ja mastersien. Mastersit tarkoittaa senioreita, eli plus 50 kukkeleita, niin SM-kisat. Ja samat kisat tulee olemaan myös tulevana kesänä siellä. Mitä? Vai tuleeko? Ei ole kyllä suosikulusta pietty. Tai niin. Odotettavissa on. Mutta sitten nyt niin matkailun näkökulmasta, kalastusmatkailun näkökulmasta, niin kaikkein se ikävin systeemi siellä, eli tämä näin. Eli se on ihan turha mun mielestä noita kuutioita, että mikä se kuutiomäärä on, että mitä sitä tulee ja menee, mutta nyt näkee jokainen, että tuollaisessa määrässä ei kyllä kalanpoika ollut. Että niitä on ympäristökeskuksessa vuodessa pääsee hyvin seuraavien näitä juoksutusmääriä. Joka vuosi joutuu yleensä muutaman kerran soittamaan tuonne voimayhtiölle. Vesi on joista loppu ja kalastajat valittaa tietysti meille ensimmäisenä tuonne leirintäalueelle. Ja vähän nyt voidaan muuta kuin tosiaan soittaa tuonne Koski-Energiaan ja valittaa sitten taas sinne. Ja sieltä sitten tapahtuu joskus, jos tapahtuu aina jotain. Mutta se on todella noloa niin kun tuolla ruveta selittelemään ihmisille, varsinkin ulkomaalaisille, että minkä takia joissa ei ole vettä, kun se ei ole tuolla joissa ja sitten se lähtee laskemaan, niin silmissä siinä. Ja toi on sitten vielä tuosta talvihommasta, mitä oli
oli, niin sieltä nyt Paljakan kulmilta niin huhupuheita on kuullut, että siellä talvella tosiaan, että vesi loppuu ihan totaalisesti joista. Että siellä on semmoiset jääräykkiöt sitten keväällä. Mutta siellä ei ole kukaan katsomassa, että se on ainoa tämä ympäristökeskuksen sivu, mistä niitä pystyy seurailemaan. Ja nekin sitten korjaantuu ilmeisen äkkiä tuolla, että kun joskus sieltä loppuu vesi ja sitten rupesin jälkeenpäin sinne kattoon, niin sitten ei näkynyt enää koko piikkiä siellä. Että se oli hävinnyt sitten voimayhtiön toimesta. Se oli Fortumin aikaan, se oli tosiaan pahempi, mutta ne oli kun sinne soitti, niin ne oli vähän semmoisia ylimielisiä, mutta kiitos Mikaan sitten. Niin asia olikin illalla sitten Ylen TV-uutisissa, niin se rupesi yhtäkkiä kiinnostaa tuo vesimäärä. Mut nyt on tosiaan, että muutaman kerran, 3-4 kertaa kesässä joutuu soittaa, ja todellisuudessa varmaan niin useamman kerran toi menee kuivaksi tuolta yläpäästä, mutta kun sitten se ei vaikuta tuonne alakertaan niin nopeasti, että siellä ei porukka sitten välttämättä huomaa mutta kyllä se, että kun lähtee, kun joku soittaa, että on vesi vähissä ja lähtee itse sitten kattoon, niin kyllä se melkein itku pääsee, kun katselee tuommoista kivikkoa tuolla. Et kun ei siinä ole mitään tolkkua, sinne laitetaan taimenta ja tehdään niin kuin taimenkantojen hyväksi asioita ja sitten niin voimalaitos yhdellä kertaa pilaa niin kuin kaikki sitten nämä poikasistutuksetkin. Et sieltä ei tuonne pikku ja kuoriutuneet, niin ne ei varmasti kerkiä, että kun se nopeasti laskee, niin tuolta rantakiviltä mihinkään. Sinne ne jää sitten lintujen ruuaksi. Ja sitten halusin vielä sen verran tuoda tähän samaa. Heikille lähetin viime kesänä kuvan näistä. Eli meillä on täällä leirintäalueella, eli leirintäalue on tuossa noin. Täällä on luonnonsuojelualueella niin vanha luonnonravintolaommikko. Mä en tiedä, varmaan joku osaa kertoa, että mitä siinä on kasvatettu aikoinaan. Eli se on tämä tässä. Onko se Juumajoella? Joo, Juumajoella. No siinä on kasvatettu uusinkin taidinpäivitä. Joo. Ja siihen ilmeisesti perustuu ainakin mulla kuulopuheiden mukaan, että sinne on noussut valtavasti joskus sitä taimenta, että ne on loput kipattu sieltä Juumajokeen, mitä ei ole sitten kannettu muualle, että niitä nousi Juumajokeen saakka niitä taimenia ja saivat sieltäkin kiinni. Ja se olisi varmaan kyllä iso investointi, että jos se laittaisi toimintaa. Et me ollaan tossa ja me 3 kertaa päivässä tulee kuljettua tämä lenkki läpi koirien kanssa, että siinä pystyy sitten valvoonkin sitä vielä samalla lammikkoa. Että siitä ei niin kuin aiheutuisi kyllä isoja kustannuksia. Et siinä on tuolla yläpäässä, niin siellä on tämä vedenottamo. Menee vanhan metsäautotien alitte sitten puro-ojan päähän tänne yläosaan lammikkoa. Ja sitten lammikon alaosassa niin sieltä tulee toi poistoputki, niin siis vesi menee takaisin tuonne Juumajokeen. Mutta mä en tiedä, että onko toi niin mahdollista, että luonnonsuojelualueella tänä päivänä, että pystyykö siellä pitää mitään kalankasvatustoimintaa tai mitään. No kyllä se melkein voi sanoa, että se voi olla hankala. Tuotettaisiin vähän tutkaa. Niin, että se olisi kustannuksiltaan niin kuin suunnilleen nolla. Voiko kunnostaa noin ja pistää. Eikö siinä luontoa suojella siinäkin? No, siinä nyt aika voimakkaasti. Sehän niitä perinneniittykalkoitakin. Perinteen kasvatussalkoit. Jos tässä vaiheessa on sen verran Jarille kanssa tässä kommentoja. Tähän aikoinaan isokalastuskunta selvitti tätä luonnonravintolaan toimintaa ja metsähallitus siinä on vastuussa tässä hoidossa silloin ja kesävanaksi ja siinä on mitä kasvatettu ja tulokset on vaihe 0 ja 65 prosentin välillä. Eli pikkuinen lammikko ja syksyllä kun se sattuu sopivaan aikaan koskella paremmin tulemaan, niin tulokset on mitä sattuu. Nyt tilanne on tosiaankin muuttunut, jos siinä on 3 kertaa vuorokaudessa olisi päivystäjä ja hoitaja, niin mikä siinä. Tuo luonnonravintolaan vaikutusta tuohon Juumajoen taimenkannan tietoon, en lähtisi ihan voin rohkeasti veikkaamaan, koska Juumajoen
yläpuolisilla alueilla, siellä, varsinkin rajavyöhykkeen alueilla, siellä on valtava hyvät taimentiheet, että siellä on, on luontaista lisääntymistäkin ihan jo, se ei pelkästään tuo luonnonravintola niin kuin ansiota varmaankaan ole. Siellä on niin luontaisestikin jo hyvä taimenpaikka siellä yläpuolisilla alueilla. Ja tuota, tämä on kuitenkin suhteessa aika pieni, tämä lammikko ja sen kasvatuskyky siihen kokonaisuudessa, jos ajatellaan 60. Ja sen hoitokustannus on aikanaan ollut sen verran kalliin, että metsähallitus on niin minun käsittääkseni joutunut muun muassa sen takia, että ne hoitokustannukset on kalliiksi. Kun ne muualta ja hoitajat ja ylläpitäjät siinä puhuta. No niin, meillä oli aika paljon tämmöisiä pieniä. Niin eli sitten, mutta se lopetettiin kaikki. Joo, tässä tapauksessahan sitten nyt ei kustannuksia semmoisia varmaan kertyisi. Ja koirat pitää ne poskelokin kyllä ruokossa. Kannattaa varmaan selvittää, oliko sen polon? Niin mehän olin kommentoinut tuohon kanssa, tässä monella tietysti kuusi istui, tässä, että saalis on romahtanut. Niin tuota, silloin kun Myllykosken kaupungista tehtiin, teki kaupunkia, tekivät sopimuksia, niin siihen liittyy tämä, onko se 5-10, tässä on 10 vuoden siirtymäkauden sopimus, jossa sen projektin puitteissa istutettiin taimenta hurjasti kuntoon. Ja tuota, nythän se romahdus, se on loppunut 2000-luvun alkupuolella, ne istukset, ja se mitä osakaskunnat sitten on tehneet omillaan, niin ne on vasta siellä jäljellä. Mulla olisi ollut siitä hyvä tuota, kuva, mutta entä osana varautus entäneltä työuralta, niin ihan tuota PowerPoint-esityksenä, niin olisi ollut. Se on siinä verran, että mä olen jossain esittänytkin sen kirkka-Oulanta 60 samassa, ja 60 ihan omassa luokassaan näissä poikasistuksissa ollut silloin. Ja se oli tämän yhteistyön kuvio silloin. Se päättyi se sopimus sen jälkeen, sitten se toiminta loppui. Mutta niin kuin sanottu, niin ne istukset, kesäistukset lisää vaan kalastusta. Kun tiedetään, että on istutettu, ja varsinkin jos saaliskokosta istutetaan, niin kalastus lisääntyy siinä suhteessa ihan miten istutte. Koska saalis on kuitenkin se jopa houkuttelee. Ja tässä tutkimuksessa oli vielä sitten tuli tämä tota, toi, että jos siellä pääsisi tosiaan se kala nousee tuonne yläpuolisiin vesistöihin, Varissuki ja Suinikijoki, että siinä olisi tota, että hetkinen, mitä siinä, oliko sitä 5,5 hehtaaria lisää, niin tota, näin poikastuotantoalue. 7% nousu kokonaisuudessaan niin siihen poikastuotantoon. Oliko sulla vielä sinä lopussa kalvoja käytimme? Ei ole kalvoja. Pikkelä on tehty tänään. Sitten se... No se on toinen poika sitten ihan, että tai se on varmaan. Mä ajattelen, että... Kyllä se kalaisi alkoi toimimaan tuota, sen jälkeen ne kalat, mitkä kutivat siinä yläpuolisella alueella, niin tuota, ne kyvettiin muutenkin Suininkin alueella verkotettiin, että ne pääsivät Suininkin asti. Tuota, se oli tunnan toimintia se hissiloma. Tuota, ja sitähän tehtiin seurantaa vielä 2000-luvulla silloin. Heikki oli sillä matkassa, kun oli Kivokissa vetovastossa, niin tuota, heinäkuulla ei ole yhtään nousua tuota fississä, vaikka siinä oli kamera, kun se oli sieppäsi kaikki kalat, jotka mahdollisesti nousi siitä. Joo, sen verran sanoin tuohon yläpuolisen verkkokalastukseen, niin jos se on siikaverkko ja sitten silmäkoko tietenkin, jos se 0,14-15 on, niin kyllä se on kuin lottovoitto, että se saa sen taimenessa yhdestä paikasta. Se on minun mielestäni, niin, mitä on miten siellä paljon ollut. Niin. Onhan se tosiaan, ei se, tota, jos siellä heinäkuun tyhjä on, niin eihän se silloin ole Vuotungin ja Suninkilaisten pika, että se on tyhjä. Tota, niin. Että sinne ei vaan tuu meillekään. Mutta jos sinne sitten taimenverkko lasketaan, niin se on varmaan sitten, en ole moista koko tehnyt. Siikaverkosta niin ei ihan paljon. Mä oon ymmärtänyt, että ennen kuin voimalaitos tuli, niin näähän kuusikin vaellustaimet nousivat ihan Kuusumon järven vesistöihasta. Että siis silloin oli vapaa nousu ja silloin pitäisi ajatella, että kaikki mikä tänne asti olevat joet ja purot, kaikki yhteensä on niitä mahdollisia poikastuotantoalueita. Että sillä tavallahan se pitäisi ajatella,
että jos sitä sitten hankitaan, että pidetäänkö sitä voimalaitosta vai ei. Ja, tai tehdäänkö piili, on joitakin kalastajia, jotka on valmiita talkoilla niin tekemään piilijoen vanhan uuman niin karsimista ja siihen kuntoon, ettei vaan siihen joku päivä, jos päätöksen tekee, että saapa tehdä se vettä menevän jonkun aikaa sen piilijoen kautta. Niin, että sillä tavalla talkoilaisia kyllä löytyy, jos sitä niin aletaan kehittämään ja toivottavasti aletaan yhteistä kehittämään. Ja niin kuin tuossa Kuhmon puheenvuorossa, niin kyllähän näin on, että ne nuoriso ei tiedä, että miten se verkko lasketaan. Ne ei välitä verkkokalastuksessa. Valitettavasti. Onko Jarille, ole hyvä sitten. Joo, Jukka Saario. Toimin kalastusmatkailun kouluttajana ja kouluttanut myös kalastusoppaana. Ja itse toimin kalastusoppaana myöskin. Näistä perhokalastuksen MM-kisoista sen verran, että edellisen kerran, kun ne oli Suomessa, niin oli tilaisuus osallistua siihen organisaatioon. Ja nyt vakavasti kehoitan lähinnä kaupungin edustajia pistämään vauhtia siihen työryhmän toimintaan. Ja Jarikin toi esiin, niin näitä ennakkoon tutustuvia käytetään yhä enemmän ja enemmän. Meillä ei ole enää 1,5 vuotta aikaa. Ja se on semmoinen ikkuna tänne maailmalle, kun kalastajia tulee joka puolelta Japania ja Uutta-Seelantia ja tältä vaan myöten, niin viimeistään nyt olisi saatava jo tuonne verkkoon sivuille ja vähintään Facebookit ja vastaavat auki. Muuten ollaan taas myöhässä ja puhun tässä kokemuksen syvää ja rintaa äänellä. On suuri tilaisuus, ei kannata jättää. Tuo on Jukka. Yhdessähän silloin oltiin. Oltiin. Ihan pian. Ilkka Pirinen on just tämä. Ihan pian. Perhokalastuksen MM-kisa ja projektin vetäjä Suomessa. Haluatko kommentoida? Jukka on kasattua tietoa jo aika paljon vesistä. Vesiä vielä mietitään. Joitain asioita on selvittämättä, mutta olen ollut yhteydessä kansainvälisiin liittoihin eri maiden joukkueisiin tullut kanssa käymään, että markkinointia on jo sitä kautta tehnyt, että en kyllä tiedä, missä ollaan. Myöskin tässä paikallisesti, niin että kaikki yrittäjät, jotka voi niin kuin hyödyntää tätä tapahtumaa, niin on jo tietoisia ja valmistautuu tulevana kesänä jo, että jotain tapahtuu. Oliko Tero vai sen? Joo, niin näin kalastajanäkökulmasta ja ajatuksia vähän heitellään tuonne, ehkä vähän täkyjäkin sinne, että nyt paljon katsotaan niitä vanhoja vuosia ja paljonko me saatu kappalemääriä kaloja sille. Ja nythän meillä on jo faktaa niin ihan oikeasti, mikä se tilanne nykyvuosina tulla on. Paljonko sieltä saadaan tai mitä se kanta on. Että jokainen, joka kävi siellä silloin 80-90-luvun taitteessa, niin silloin oli kalastajia aika paljon. Niin ei se silloinkaan tullut se kala niin helpolla siellä varmastikaan. Ja nykyään kun tuonne menee kalalle, niin hyvä, että siellä raatikaveria saapi sitten. Ja me vaan niin negatiivisesti me surkutellaan, että meillä ei ole kalaa joessa ja meillä on huono tilanne. Että tämä on sitä huonoa imakoahan tämä kyllä on ja sitä markkinointia niin joka suuntaan. Ja toinen mikä vähän niin kuin mielessä itsellä, että niin siinä mielessä meillä on hyvä tilanne, että me ollaan minun mielestä luonnonkudun varassa täysin. Että ne istutukset, mitä me tehdään sinne, niin miten niistä on tuloksia? Aika heikot. Että jos tuolla kalalla olet ja sulla käypi 10 tai 10 poikasta käypi käsissä, niin 95% on luonnonkutua. Ei ne katoaa ne istutut kalat jonnekin. Viime kesän taisi olla mun mielestä niin paras, että mitä tuli takaisin noita rasvaivattomia kaloja. Että niitä oli, olisikohan joku kyllä mitä näin, niin joku varmaan 5 kappaletta. Mutta siis muuten niin se on ihan yhtä kautta kappaletta kesässä, että mitä niitä kuuluu tulevan takaisin. Se on niinku ihan... Joo. Kuten tuolla Seppo aikaisemmin puhui niistä istutuksista, että silloin kun voimalaitoksella oli velvoitteet, niin se oli niin
kymmeniä tuhansia kappaleita Kuusinkiin kesässä ja sitten Kitkaan jokeen ja Oulankaan on aina vähempi. Aikoinaan Metsähallitus laittoi 80-luvulla jotakin suuria määriä suoraan sinne Oulangan latvoillekin, mutta sen jälkeen kun tämä velvoite poistui, niin väheni merkittävästi ja sen jälkeen ymmärtääkseni kalaskunnalla on ollut niin kuin logiikka laittaa vaan niin kuin tukiistuttaa se luonnonkulun päälle sen verran, mitä kalastuksen ja muun hävikin johdosta on, että niin luonnonkanta on ollut koko ajan siellä, mutta sitä tukiistutuksestakin on käytetty tukemaan sitä luonnonkutua, mutta Seppo tietää. Korjaan tuohon sinun kommenttisi. Voimayhtiöllä oli 1000 markan, vai oliko se markka aikana se 1002 markkaa se heidän velvoitteen summassa. Heillä oli rahallinen velvoitteen. Mutta se oli se sopimus, kun, josta pääsee voimayhtiöllä sopimukseen kalatien rakentamisesta, kun siihen piti antaa vettä. Niin siinähän oli kunta ja voimayhtiö ja orakas kunnat, hän se oli mukana kanssa siinä. Siinä oli sitten paljon. Eikö se ollut 7 vuoden siirtymäaika siinä ollut? Kari Sarajärvi. Joo, se on kyllä totta, että näitä on näitä yksivuotiaita rasvaeläjiä kyllä istutettu 2015 lähtien. Oulankaan, Kitkaan, Kuusinkiin. Ja nyt te, niin kuin tiedätte, niin Kiuta Könkäällä on 65 vuodesta asti yli siirtymiä. Siinä on tosi pitkä se aika. Ja nyt kun olisi pitänyt tulla niitäkin rasvaeläinleipäjiä ja emoja sieltä, niin se on 2-3% kesän, mitä nostetaan sitä yli, niin on vaan niitä rasvaeläinleipäjiä. Niin. Se on tosissaan huolta. Eli kyllähän tässä nyt niin kuin mietitään, että niin kuin vesialueen omistajat, että mitä tässä pitäisi nyt tehdä. Mikä se on se autus? Ainakin niin kuin täällä osoittaa ihan selvästi, että 1-vuotiaan taimenen istuttaminen on ihan Puhunnossa hän tekee mätirasioilla ja vastapuolituneen, mutta Lieflander mitään. Niin, yksi oli vielä sitten niin ehdotus, mikä on mun mielestä selkeä puute tuolla niin noilla Kuusamon joilla. Eli tämä saalispalaute. Eli porukka nyt tulee kalalle tänä kesänä niitä, kun siellä on viime vuoden saalisilmoituksia. Osa on niitä jo käynytkään ja sitten tämmöinen osa on niitä, mitkä on saaneet kaloja. Niin, Ei ne välttämättä tule toista kertaa sitten siihen peräkkäisenä vuotena. Eli tämmöinen vanttikäytäntö olisi ihan ok järjestää. Silloin ne olisi ajankohtaiset aina nämä saalispalautet tiedot siellä. Että ei se, niin kuin Norjassakin, niin siellä ihan järjestää joka joella, että on vantit olemassa. Ja se oli, summa on joku parikymmentä euroa, 20 euroa, että kyllä se porukka sitten, että kuka haluaa sen saada, niin palauttaa kyllä sen saalisilmoituksensa. Ei siellä moni edes muista edelliskesän harjussaalita sitten, kun tulee. Joo, no, siinä on kehittynyt. Seppo ja Tenhorukan. Joo, mä tietenkin olen vanha, niin mä voin muistaa vanhoja. Niin nythän tässä istuksessa tapahtui muutos sen jälkeen, kun Ristiäkanan tutkimuslaitoksella tuli käyttöön. Tutkimuslaitoksella on noudattamaan valtion maksuperusteasetusta, eli kaikki toiminta muuttui maksulliseksi. Siihen astihan ne oli yleisöllisiä istutuksia kannanhoidollisuuden nimikkeellä, ja tutkimuslaitoksella istutti isoja, 2-3, on monta kertaa Oulunjoki varten, ja on viemässä 2-3-vuotiaita taimenia, jotka sitten, osa oli, isommat merkinnät hän tehtiin 80-luvulla. Ja sitten kun 1989 päästiin ekan kerran Paanajärvelle, ja sen jälkeen rupesi tulemaan niitä merkkipalautuksia, eihän niitä tullut Venäjältä, sitähän sitä ihmettelyä, että sieltä tuli sitä merkkipalautuksia. Sitten meille tuotiin kourallisesti Niskan yläedustolta budjettia, ja mehän pysyttiin ne penkoon jäljestäpäin. Ja ne oli just näitä Oulankajoja näitä merkittyjä, siinä istuivat kartinmerkkejä merkittyjä. Eli siinä näitä merkkiistuksia tapahtui tämä muutos, että kun ne tuli maksulliseksi, sen jälkeen painoivat merkkipalautuksia nollikasta ja 1-vuotiaista. Että sekin pitää niinku huomioida. Minä en ole istuisten puolesta puhuja. Mä oon purokan kannattaja nykyisin ja purokunnostaja, mutta ja luonnontuotannon kiertynyt. Semmoinen muutos pitää huomioida siellä. Heillä kun tuli maksu, niin varmaan, jotka on ollut ostamassa, niin tietää, että näin siinä kävi. Ennen istutettiin ilman, mutta niin sitten kun tuli maksulliseksi, niin ruvetti ostamaan pientä puolta. Tenhorukka. Niin kuin Jari puhui siitä Anttilomasta, niin me ollaan meidän luonnonjien kanssa siitä keskusteltu. Ja ne ei jäänyt luvetus siihen, että kun se Kuusinkaan tavalla, että kun ei mukaan tehdä, niin se on vähän hankalaa. Yhden kommentin
mä haluaisin, että mä en lähteä kanssa pois, niin tuossa äsken sanoit, että siellä joutuu kalastamaan yksin. Nyt tuota, mulla on aika hyvää tietoa, mitkä yläjuoksun yhteisupa-alueelta, eli Kiveskoskesta Myllykoskelle, kaikki tunneen tiedettä alueen. Siihen myydään noin 2000 lupaa vuosittain, vähän yli 2000 parhaana vuonna on ollut myytyy. Viime vuosi oli lähes toiseksi paras vuosi koko historiassa. Ja, tuota, ja kun mä kysyn täältä luvanmyyntiä, meillä on tärkein luvanmyyntipiste on Käylän Sale ja Karhuntassu. Kysyn, että miksi he myy niin paljon? Ja kun Karhuntassusta kysyn, että minne he, kun pääsee Kiveskoskelle, pääsee hyvin autolla, Käylän pääsee hyvin autolla, Saarikoskelle pääsee hyvin autolla. Eli tämä on se syy. Eli Uusingillakin niin, ja näissä kitkailuilla, mä ymmärrän, sinne ei kukaan kohta lähde, kun se on, siinä on vaikea mennä. Ei nykyään, ne on, kaikki on urbanisoituneet, että ei ne enää kalastajattain käy. No, meillä on ollut kitkailuilla, on perhepohja ja sinne tulee perheitä, lapsiperheitä, ja se on silloin helposti saavutettavissa. Mutta meillä on yli 2000 lupaa parhaana vuonna sinne. Onko Jarille vielä kysymyksiä ja kommentteja? Jos ei ole, niin kiitos. Sitten Naturpoliksen puolesta Kirsi Kuosku pitää esitelmän Kuusamon kalastusmatkailun merkityksen ja kehittäminen ja miten Naturpoliksen tavoilla pyrkii olemaan mukana tässä kehitystyössä. Ja ole hyvä, Kirsi. Hyvää iltaa kaikille. Minunkin puolestani varmaan suurimman osan tunnelut, jotka ei minua tunne, niin tosiaan Kirsi Kuosman ohjelmapäällikköä Naturpoliksesta ja näiden kehittämisasioiden kanssa siellä tekemisissä. Nyt päästään niin kartalle tässä vähän eri sfääreihin tästä aikaisemmista puheesta, niin mennään ensin vähän matkailuun ylipäätään, miten matkailu meillä näyttäytyy. Ja sitten katsotaan sen jälkeen sitä kalastusmatkailua osana matkailua. Tässä nyt näkyy näitä viimeisimpiä meillä tutkittuja tietoja ylipäätään, mikä kokoinen on meidän matkailutalous ja mikä on meidän matkailun merkitys tässä Kuusamon aluetaloudessa. Eli matkailu tuo ylipäätään Kuusamo on noin 100 miljoonaa euroa vuodessa. Nämä viimeisimmät luvut vuodelta 2015 ja se oli aika huono vuosi, että ne on varmasti tästä jo kasvanut ja muutenkin matkailu on huimassa nousussa, niin kuin kaikki tietää. Ylipäätään toimiala on meillä aika merkittävä. Se on työllistänyt tuolloin noin 600 henkilötyövuotta suoraan. Ja sitten kerrannaisvaikutukset päällä, niin siinä 725 henkilötyövuotta. Ja se, että mitä se tarkoittaa Kuusamosta, niin se on meillä tosi merkittävä, koska se tekee ylipäätään meidän aluetaloudesta, niin matkailun osuus on semmoinen 10-20%. Sitä lukuja justiinsa vertaillaan, mutta verrataan Oulussa esimerkiksi, niin absoluuttiset luvuthan on tietysti suuremmat, mutta se, että mitä sitten taas Oulussa matkailu merkitsee, niin se on aluetaloudesta vain 1,4-2,5%. Eli Kuusamolle matkailu sinänsä on erittäin merkittävä. Tässä puhuttiin äsken tästä talvi- ja kesämatkailusta, ja kun kesämatkailu on mennyt lähinnä tässä kalastuksessa, keskitytään, ja se on yksi keino lisätä sitä kesämatkailua. Tässä on ihan verrattu tätä rahan käyttöä, mitä kesä- ja talvimatkailijat tällä alueella kuluttaa ja miten tämä nyt tuo, miten tämä jakaantuu. Ja tästä se tiedän, että talvellahan ei hirveästi ole päiväkävijöitä. Ja kesällä sitten taas on aika paljon kiinni. Tässä kesällä me ollaan sellainen matkakohde, että tänne ei välttämättä tulla juuri Kuusamoon, vaan me saatetaan olla matkavarrella, kun ne on menossa jonnekin muualle, niin pysähtyy tässä hetken aikaa. Samalla on myöskin se, että talvella viipymä on matkailijoilla pitempi, mikä näyttäytyy heti niin tässä siinä, sillä lailla, että tuo euromäärä, mikä matkailijat matkallaan kuluttaa, on talvella 320 euroa ja kesällä 190 suurin piirtein. Mutta että vuorokausihintahan on sitten suurin piirtein sama, että mitä vuorokaudessa kuluttaa. Mutta tosiaan tuo talven pitempi viipymä sitten aiheuttaa sen, että talvimatkailijat tuolta alueella enemmän rahaa kuin se. Tässä näkyy nyt tätä tämänhetkistä kasvuvauhtia, eli ensin on ollut vähän tasaista kasvua tuolla 2010-luvun alulta. Ja nyt on sitten päästy kyllä aika isoihin kasvulukuihin tässä ja viime vuosi oli jo ihan osalta huippulukemia. Tämän vuoden alku näyttää erittäin hyvältä. Varmaan tänä vuonna saavuin tänne lentokentälle 100 000 matkailijan edustajan raja, mikä siinä on ollut tavoitteena ja haaveena jo pitkään. Tässä näkyy vielä erikseen sitten tätä kesää verrattuna 2010-luvun alusta viime vuoteen. Niin tässäkin näkyy kesämatkailukin lähtee nyt kyllä kasvuun, että siinäkin on jo selkeä kehitystä näköisellä. Talvimatkailu on hävinnyt täältä näköjään.
Nyt tässä kävi niin, että tämä tikki löytyy vähän aikaa täältä pois. Tässä jotain hetkeksi se oli jättänyt pois. Siinä on tasaisempaa kehitystä, mutta siinäkin on tosissaan kovat kasvot, mutta että nuo lukemat sitten on vielä ihan toista kuin mitä kesällä. Eli tässä ollaan noin kaksinkertaisessa määrissä tällä hetkellä kesää verrattuna. Tässä näkyy sitten ihan viime vuonna valmistunut Kajaanin ammattikorkeakoulun selvitys siitä, että mikä täällä Kuusamossa nyt sitten ylipäätään kesällä ihmisiä kiinnostaa. Ja luontohan siellä on tietysti ykkösenä. Siellä näkyy nyt kauniita maisemia, luontoja, eläimet, tietysti eläinporot ja muut. Rauhallisuus, hiljaisuus. Ja kaikki ei ehkä halua sitä kaveria sinne paljon metrin päähän. Sitten tykätään oikeasti sitäkin, että on niille sitä rauhallista. Karhun kierros on lanta kansallispuisto tietysti tuolla korkealla. Sitten nämä harrastusmahdollisuudet tulee heti ja siellä on myöskin kalastus sitten. Yksi tosi tärkeä, kun tässä kesämatkailukohteena on kysynyt. Ja sijainti. Sehän työn on hyvä, koska just ollaan tässä, jos on monet matkustaa pohjoisemmaksi, niin pysähtyy tässä matkapäivällä tai sitten on sukulaisia tai matkeita. Kyllä vielä kesämatkailu, sen hyvä puitteet täällä on. Tässä just näkyy, sitten on kysytty vielä, että miten tyytyväisiä ollaan nyt meidän palveluihin, niin siellä on kalastus saanut 4,2 tyytyväisyyden keskiarvona, kun maksimi on 5. Todella tyytyväisiä on matkailijat ollut meidän kalastuspalveluihin kaiken kaikkiaan. Ja ylipäätään meillä muutenkin näyttää menevän tosi hyvin, että se polttuva viimeisenä on vähintään tyytyväisiä. Sitten mennään tähän kalastusmatkailuun. Voidaan vähän puhuta noita lukuja tuosta kokonaismatkailusta, niin saadaan vähän vertailua. Tässä on tällainen muutaman vuoden vanha. Silloin kun Raisa vielä veti Metsähallituksen sitä hanketta, niin minä olin silloin toinen hattu päässä Oulun yliopistolla ja sitten tehtiin tätä selvitystä, mitä tämä kalastusmatkailu tuo aluetalouteen. Järvimatkailusta tästä nyt ei ole, tämä nyt keskittyy tähän Oulunkakitteen ja Kuusinginjokeen. Ja siitä paljon sieltä nyt tulee sitten euroja alueelle. Tässä on nyt ensinnäkin kysytty meidän yrityksiltä, jotka vie matkailijoita sinne ja heidän asiakkaittensa kautta, asiakkaiden kautta tätä tulovirtaa sinne yrityksiin. Nähdään, että toi yritysten liikevaihdosta noin 3% on ollut tänne näiden jokialueille suuntautuvasta kalastuksesta tulevaa. 87% suurin osa tulee niin ylipäätään muista matkailutuotteista, mutta sitten muu kalastusmatkailu kuin tuo jokialueiden kalastusmatkailu, niin se on noin 2-kertainen verrattuna. Sitten kun katsotaan tässä, että mitä nyt sitten kun äsken katsottiin noita ylipäätään kesämatkailijoiden kulutusta, niin tässä nähdään näiden jokialueiden kalastajien rahankäyttöä alueella. Kesämatkailijat ylipäätään kulutti sen noin 90 euroa vuorokaudessa, niin kalastusmatkailijat kuluttaa noin 55 euroa vuorokaudessa per henkilö. Sitten tässä on se ero normaaliin kesämatkailuun verrattuna, että kalastusmatkailijoiden keskiviipymä oli 4 vuorokautta reilu, kun ylipäätään kesämatkailijat oli sen 2 vuorokautta. Eli tässähän se tasoittuu sitten. Eli kalastusmatkailijat kuluttaa pikkusen vähemmän rahaa per vuorokausi, mutta sitten vastaavasti on täällä 2 kertaa pitempään kuin muut, niin se on aika lailla saman tason kuin keskimääräinen kesämatkailija siinä kohtaa, mitä alueelle tulee rahaa. Mä en lähde näitä käymään hirveän tarkkaan nyt läpi. Näistä löytyy sitten tutkimustulokset, jos haluat tutustua tarkemmin. Tässä on kooste sitten siitä, että mitä se kokonaisuutena näyttääkin. Eli se on noin 1 000 000–2 000 000 väliin tulee vuodessa rahaa jokialueiden kalastuksesta. Henkilötyövuosina se tarkoittaa 7–12 henkilötyövuotta. Palkkatulovaikutuksia tuo 201 ja sitten verotulovaikutuksena 27 euroa. Tässä on laskenut tavallisen eroisiksi, se on viime tuolla.
Otet yhteenvetona, tässä kysyttiin paljon muutakin tällaista laajatutkimuksilta, niin kysyttiin kaiken näköistä myöskin niin kuin matkailijoilta. Käytiin muun muassa Kuusingin leiritalolla haastattelemassa ja tehtiin ihan verkkoselityksiä ja lähetettiin näitä kaikille pelastusluvan nostaneille siihen valtaukselle. Se isolle määrä lähetettiin näitä kyselyitä. Ja tässä syksyn tulos, mitä tuli tuossa mieleen, niin se, mikä oli kaikkien vetovoimaisin kalastajien mielestä, että miksi he olivat valinneet, kun kysyttiin, miksi ne olivat nämä kalastuskohteet valittu, niin oli justi luonto myöskin siellä, että se saalis ei ollut sielläkään ykkösenä. Että kaikkein paras näkökulma heillä oli just se luonto ja se paikka itsessään. Saali tuli sitten myöhemmin. Että siinäkin oli jokikohtaisia eroja, että Kuusingilla oli varmaan itse asiassa tärkein se saalis, niin kuin verrattuna näihin muihin jokiin. Että kaikilla joilla oli tärkeämpää se luonto ja kaupallisuus itsessään kuin se saalis. Sitten tosiaan tämäkin korostui, että kyllä yrityksetkin, jotka tähän vastasivat tähän haastatteluun silloin, niin jotenkin näki, että taimen on lähinnä semmoinen imago-markkinointitekijä tälle alueelle, että tämä alue lähinnä hyvänä kalastusmatkailukohteena, koska tällä on sellainen imago, ja se pitkälti johtuu sitä historiasta, mikä meillä on, että tunnetaan taimenen, tästä villitaimenestä ja mulla on se kotialue. Mutta tästä ei kuitenkaan tultu sitten välttämättä täältä niin kuin edes pyytämään, että haluttiin vaan olla niillä paikoilla, missä se periaatteessa olisi mahdollista saada. Ja tavallaan se ei ole riitti niin tuomaan sitä iloa ja tyytyväisyyttä siihen harrastukseen, että tiedettiin, että periaatteessa olisi mahdollista nähdä edes se villitaimen. Sitten se, miten ne voitaisiin nyt sitten kehittää, mitä me kehitetään ja mitä ollaan tekemässä jatkossa. Tässä on ihan tuoreita asioita. Tuossa laatikossa on tämmöinen ihan vastavalmistunut, se tuliko toissa päivänä, opinnäytetyö Haakaheliasta, jossa oli kysytty japanilaisilta matkailijoilta, että miten he kokevat autenttisuuden tässä matkailussa ja meidän matkailualueella, mitä tuolla heillä on vaatimuksia ja näkemyksiä, että minkälainen on hyvä ja autenttinen matkailuohja. Ja he tosiaan näki, että Rukakuusamo on semmoinen matkakohde, mikä on edelleen aito ja autenttinen ja kiinnostava sen takia. Tätä ei saa nyt niin kuin pilata matkailun kehittämisessä sillä, että tuodaan liikaa nyt ihmiset, meidän pitää niin pystyä vaalimaan tätä meidän luontoa ja rauhallisuutta ja autenttisuutta, koska matkailijat haluaa sen kokea, ne ei halua nähdä mitä kaikkia muita turisteja samoilla kohdilla ja tavallaan ne, että se alkaa tuntumaan niin tekemällä tehdyltä meidän matkailutuotteet. Meidän pitää pystyä vaalimaan tämä meidän tällä hetkellä aidoksi koettu ympäristö. Ja matkailijat arvostaa sitä, että meillä panostetaan siihen meidän aitoon ja elämykselliseen ympäristöön ja halutaan pitää se sellaisena. Ja jos ne näkee, että me arvostetaan meidän ympäristöä ja meidän näitä palveluita ja tämmöistä luonnonläheisyyttä, niin se voi arvostaa sitä. Koska he haluaa nimenomaan kokea paikallisia asioita, aitoja asioita. Ja sinne mennään nimenomaan kokemaan ja näkemään asioita. Ja kulttuurin kautta, näitä perinteitä kulttuuria alkaa tulla tosi tärkeäksi. Nämä on tosi isoja matkailutrendejä. Nämä ei liity pelkästään kalastusmatkailuun. Nuo, mitkä on tuossa ylhäällä pallonvuorot, niin on elämyksellisyys, luonnonläheisyys, aitous, alkuperäisyys, perinteet, kulttuuri, historia, paikallisuus, tarinankerronta ja paikallinen ruoka. Nämä on isoja matkailutrendejä ja nämä korostuu ihan kaikilla sektoreilla, ettei liity mitenkään erikseen kalastusmatkailuun, mutta että sopii tähän tosi hyvin. Halutaan kuulla, miten täällä on asioita tehty ennen. Halutaan kenties nähdä vaikka paikallisen kalastajan kalastamista. Välttämättä ei tarvitse itse olla edes kalastamassa. Riittää ehkä, kun ottaa kuvan, ottaa selfien siinä jossakin rannalla. Että olen ollut ja nähnyt ja kokenut. Se nykyään riittää jo aika pitkälle. Et sinänsä meidän pitää ehkä pystyä muokkaamaan omia ajatuksia siitä, että mikä on kalastusmatkailu. Et sen rahan voi saada muullakin tavalla kuin mitä me ollaan perinteisesti tehty. Ja ehkä tavallaan enemmänkin. Me saadaan arvonlisäystä ehkä jatkossa ihan muuta kautta. Meidän pitää oppia itse arvostamaan omia juttuja, mitä ottaa kertomaan niistä. Meillä on aika paljon tällä hetkellä puutteita, että me ei saa kertoa tuoda esille niitä meidän juttuja. Meillä on todella hienoja asioita ja kalastusperinnettä, mutta nimenomaan se perinne on se, mikä ihmisellä kiinnostaa, niin haluaa kuulla siitä. Ja meillä ei ehkä osata kertoa tarpeeksi hyvin. Nyt se, missä me ollaan mukana, niin tässä näistä oikeastaan kaikista jo puhetta, että tuo IJO neuvottelukunta. Siinähän on IJOkeen liittyvät asiat. Ja siellä käsitellään yhteisiä asioita, hankkeita,
mahdollisuuksia. Siinähän kunnat ja laajajoukkosidosryhmiä mukana. Sitten tuo kalatalousjaosto, mikä taas tuon Kainuun kohdistuvan kalaliiterin puolessa. Me ollaan Naturpoliksena sielläkin mukana ja ollaan sitten arvioimassa ja päättämässä hankkeesta, mitä sitä kautta voidaan rahoittaa. Se liittyy lähinnä ammattikalastuksen kehittämiseen, mutta sielläkin on mahdollista sitä kalastusmatkailua liittyen ammattikalastukseen ja sitten on just tämä Ulangan pääjärven suomalaisen päivän yhteistyöryhmä, missä ollaan myöskin mukana omalta osaltaan. Sitten on kaikki nämä matkailun kehittäjät ja tutkimushankkeet, niin kuin tässä nähtiin. Niin koko ajan tavallaan tuotetaan tietoa ja hyödynnetään sitä ja viedään asioita eteenpäin. Ja ollaan laajalti mukana suosittujen kanssa ja kumppanien kanssa. Ja kuunnellaan tarpeita ja hankitaan rahoituksia sitä lupaa, kun tarvitaan. Autetaan toimijoita viemään asioita eteenpäin. Kiitoksia Kirsille. Kysymyksiä, kommentteja, Ilkka Pirinen, Henki Tahkonen. Kysyn ihan vaan tämmöistä, että minkälaista kohderyhmää kalastajissa nyt niin kuin tavoitellaan? Onko sitä mietitty, että näitä päiväkävijöitä, entusiasteja, minkälaista porukkaa tässä nyt pyritään saamaan tuonne Kuusikinjoelle, Holmantajoelle, Kitkänjoelle? Onko sitä mietitty, päätetty? Varmaan jokainen yrittäjä tietysti pohtii omalta osaltaan tuon asiakaskohderyhmässä, että sehän nekin lähtee siitä näkökulmasta. Mehän ei yhteisesti sillä tavalla voida päättää kenenkään puolesta, että jokainen yrittäjä päättää omaa markkinoita. Mä sitä jos mietin tässä no, Kuusikinjoen justiinsa tämä taimen, Javilla oli tämä 60-40, oli, että Harjuksella olisi jo 60 ja taimenen osuus 40 kiinnostuksista. Niin mä olen kyllä kans hirveästi sitä mieltä, että olisi hieno kyllä, että jos täällä onkin suotaimen, se on mahdollisuus. Oulussakin souvetaan lohta, vaikkei saatana sitä enää saa, joku muutama hassu. Siinä on kiva käydä, mutta pitää jotain muuta olla. Hyvän kokoisia harjuksia. Mä tarkoitan hyvän kokoisilla 4-5-50. Semmoiseen aika hyvät mahdollisuudet pitäisi saada. Siinä jotain pitäisi jokikalastuksen kehittämisessä tehdä viikkoa. Heikki Tahkola ja sitten Jari. Joo, 2005 vuodesta lähtien tuolla jokialueella ja niin jokikalastuksen mainontaa ei ole oikeastaan tehty juuri laisinkaan, koska tutkijat Venäjän puolella ja Suomen puolella on yksimielisiä siitä, että nykyisillä kalastuspainoilla tuota ainakaan tästä kalastusta ei kestä. Vähennettävästi on joka tapauksessa, tämä ei varmasti yrittäjien mieleen ole tämmöisen lauseen, mutta jos mietitään tosissaan siitä, että taimekantaa pyritään elvyttämään ja säilyttämään, niin se ei kestä yhtään sen enemmästä kalastusta. Päinvastoin sitä pitäisi laskea. Ja se on tutkimuksessakin selvinnyt ihan selkeästi, että vaikka Suomen puolella taimenen kalastus pantaisi nollaan, niin se ei pelastu tuo taimenen. Eli se vaatii sen yhteistyön sen, ja sen kehittämisen Afrikan puolella. Ja kalastuspainetta on pyritty, kun puhutaan aina sitä vaelluskalosta ja puhutaan tuossa kalastuskuntien toiminnasta, visialueellisten toiminnasta, niin tarkoituksenmukaisesti on pyritty kehittämään järvialueita, lampialueita, ja niiden istutustoimintaa ja kalastusmatkailun kehittymistä sille puolenkin, että se paine taimenta kohtaan vähenisi. Mutta se on kyllä kumma homma, että se on niin kuin hirvimiehille menet sanomatta rupeaa ampumaan jäniksiä. Niin se ei varmasti rupia. Ja se on se taimenen on se, minkä perässä ne ihmiset tulee. Vaikka se, ja sen takia sitä taimenen kalastusta ei ole ykkösjuttuna viety toistakymmentä vuotta, on pyritty olemaan melkein pystys, koska se ei yksinkertaisesti, siinä ei ole järkeä sen taimenkaan elvyttämisen ja suojelumisen kannalta. Kirsi, minusta se on tosi mahtavasti tuossa, että pitäisi osata niitä muitakin asioita ajatella kuin pelkästään vaan se, että me saadaan sitä taiminta. Mutta sitten taas kun kalastilta tehtiin myöskin näitä tutkimuksia ja kyselyitä, niin se elämys ja se tärppi ja se tärppin varmuus on siinä kalastusmatkailussa yksi tärkeimmistä asioista, mitä meillä pitää saada. Oli se pieni tai iso kala. Että siinä sitä ollaan, että on siinä, on saanut.
Jari Hentilä ja sitten Juha Nykylinen sitten. Joo, Jari Hentilä naturpoliittisesta. Oikeastaan tuohon jatkaisin tuota, mitä Heikki sanoi. Tavallaan kun me mietitään kalastusmatkailua osana meidän niin matkailun kehittämistä, niin varmaan on niin, että me ei voida sitä koko kalastusmatkailua rakentaa niin meidän näiden jokumäärästä tänne. Siellä on niin oma sijansa siellä. Kun se mitoitetaan osalle tasolle, niin tämä imago- ja vetovoimatekijä tulee siinä niin kuin korostumaan. Ja silloin se tavallaan se kehittämistoiminnassa meillä varmaan pitää niin kuin hakea laajemmin näitä eri niin kuin vaihtoehtoja. Tulla tähän kohderyhmäajatteluun, minkä Ilkka Pirinen otti tuossa esille, tunnistaa niin meidän järvialueiden kohteet, siellä olevat mahdollisuudet, muut jokialueet, ne mahdollisuudet ja sitten ne meidän asiakaryhmät, jotka tulee kotimaasta ja enenevästä määrin myös tuolta ulkomailta. Ja sitten ne meidän saaliskalat, jossakin termeissä puhutaan niin sanotusta valkoliosta kaloista, eli hauki, ahve, siika, karimus. Mä ajattelin, että niilläkin saattaa olla hyvin keskeinen niin merkitys ja ainakin mä ajattelen, että venäläiset arvostaa aika paljon niin kuin haukea tämmöisenä saaliskalana myöskin, ja tätä kautta niin kuin sitä kehittämistyötä sitten niin kuin arvioidaan, ja sitten se saalisvarmuus kyllä kuitenkin niin, että kun kalastetaan, niin halutaan saada saalista. Kuusimillahan ne saatiin jakaantua sillä tavalla, että se vaatii useamman vuoden käynnin siellä, että sitten se tulee niille ensikertalaisille myös niitä tarjottavia. Mutta tämmöinen laaja-alainen lähestyminen, sitä on niin kuin pohdittu jo siihen liittämiä näitä muita aktiviteetteja. Ja sitten vielä tämä ympärivuotisuus, eli perinteisen näiden kesäkalastusmatkailutuotteiden lisäksi nämä syksyn ja talven ja kevään tuovat mahdollisuudet niin omina niin kuin paketteina. No, meillä on kuulmassa kanssa samanlaisia ajatuksia siitä, että se ei ole pelkästään se taimeen harjus, mikä on se vuodessa tuote. Että suomalaisille se varmasti on, mutta venäläiset, itä-eurooppalaiset ja monet Keski-Euroopan venelusmaiden ihmiset, niin niitä ei kiinnosta yhtään kiloset ja kahden kilon taimen. Että se on se 4-5 kilo hauki, mikä on kuninasjuttu, ja siitä otetaan valokuvia, jotka pannaan kotona takanpäin ja sitä totin kanssa, että joudutaan kaikille sukulaiset, jotka tulee ihastelemaan, että sait noin ison haun, että sä oot kuningas. Näin, että se taas menee sitten lähinnä enemmän noiden matkailuyrittäjien piikkiin rakentaa ne tuotteet niiden talojen, niiden kalastusmenettelyys ympärille. Itse asiassa ihan tuossa nyt on puolalaisten kanssa oltu paljon tekemisessä, niin siellä on puolalaisilla Facebookissa pönnötyskuvia 15 senttiä särki kädessä. Särjellä otetaan näitä pönnötyskuvia, kun meidän oikeutetaan haukia silmästä tai meni kiruksista. Että siinä on niin kuin, se on täällä kuluradalla se isoin ongelma täällä Suomessa, ehkä sitten sen tuotteistamisen kanssa, mikä on läpikäytävä, ja se on jollakin tavalla ratkaistava. Että se, mitä suomalainen ei arvosta, niin se on universaali totuus. Ihmisiä ympäri maailmaa, jotka ajattelee asioista eri tavalla. Niin joo, mä sitä tosiaan sitä harjusta just siinä ajoin takaa, että mä saattaisin tulla uudestaankin, vaikken mä saanut sitä taimenta tänä vuonna. Jos mä olisin saanut sen kivan kokoisen harjus. Mä olisin kuitenkin todennäköisesti nähnyt tuolla taimenet tuolla joissa. Mutta mä olisin saanut sen lohtukalaa, joka olisi aika komia lohtukala näin. Ainakin oululaiselle kielu. Ikinä sieltä saa 14 harmia. Ymmärtääkseni meillä Harri kannattaa alamita noston jälkeen vähän, ainakin koko on vähän kasvanut, mutta en tiedä. Varmaan Mika Lappalainen osaa paremmin kalastusmatkailuyrittäjänä kertoo, että minkälaiset Harri-kannat meillä on. Mutta Heikki Härkönen meillä on. Niin kuin, että mä sen verran vaan niin kuin omana mielipiteenä ja myöskin niin kuin tämän matkailubrändin kautta, niin jokikalastossa nämä niin erittäin tärkeitä on nämä infra ja taukopaikat ja siivoukset. Ja, et nämä on niin kuin kulma tätä, että vaikka nyt ei sitä
kalastajamäärää niin lisätäkään kovin paljon, mutta se on rajallinen, mutta niin kuultiin, minusta on, että 2000 lupaa myydään tuohon Kiveskoskin ja sille alueelle, niin mihin tulee näitä niin kuin isompi määrä näitä kalastajia, niin ennen kaikkea nämä, että pelittää tämä, niin että paikat on kunnossa. Se on niitä ykkösjuttu. Se on parasta viestiä, mitä Kuusamosta on. Ja nämä asiat meillä pitää olla kunnossa nyt, kun nämä perhokisat on. Ehdottomasti. Siihen tarvitaan niin vähän, ei se varmaan nyt sitten osakaskunnalle ja talouskunnalle tuolta. Siihen pitää nyt vähän niin kuin, katsoa vähän niin kuin isommasti tätä tilaa. Siihen voisi kerran heittää kysymyksiä, että onko Naturpoliisi ja tämä perhokisa työryhmä ja vesialattomista, että missä vaiheessa te olette nyt tässä? Vaiheessa ollaan. Noin vuoteen varmaan hirveästi tietty. Muutamia jutteluita on ollut. Tärkeintä on ollut noi meidän esikisat, mitä meillä nyt on ollut, nuo SM-kisat. Me on saatu kartoitettua sitä vesialueita. Tässä meillä Heikki Härkönen Naturpoliisin kehittämistyöryhmän puheenjohtajana voisi ottaa kopiaa. Kyllä me varmaan joudutaan niin kuin yhtiönä ja kehittämistyöryhmänä ja sitten myös osakaskunnat ja yhteisesti niin kuin saman pöydän ääreen ja katsoa, että minkälainen hanke siihen olisi ollut. Olen tässä kohtaa vähän puolista ollut, kun ei ole kuullut tosiaan ainakaan yhtään mitään itse tehdä sen työryhmässä, mutta että mä tiedän, että se kuitenkin jossain vaiheessa meille komppaa. Niin siinä kohtaa me kohta käy niin, että me voidaan tehdä mitään, koska aikaikkuna menee niin pieneksi. Jos rahaa tarvitaan jonnekin, niin vuosi pitää olla aika, että saadaan yhtään mitään aikaan. Hyvä. Heikki ja Ilkka ja Sari, Kirsi ja vesialueiden omistajat kokoontuu, niin laittaa asiaa eteenpäin. Sitten Mika Lappalainen ja... Joo, Mika Lappalainen kalastusopas Kuusimosta tuohon taimeneen liittyen, niin eipä se itse asiassa niin... Se on vähän semmoinen tullut keskieurooppalaiselle kalastusmatkailijalle, että se arvostaa melkein enemmän sitä, mitä se hyväksi tehdään, kuin sitä, että se saa sen kalan. Jos ruvetaan miettimään, että partsinalle maksaa 2,5 tonnia viikko ja siellä on samankokoista taimenta ja siellä sitten täällä, siellä se kalakanta kestää sen kalastuksen ja täällä se on vähän huonolla hapella, niin se ehkä menee enemmän sinne partsinalle, koska se taimen on kalastettavissa siihen.
sitten taas mitä tulee harjukseen, niin ne kiloon kehukalat, niin niille ne tulee takaisin 50 senttisillä harjuksilla. Ja meillä on tosi hyvät harjuskannat, mutta vaikka se alamitta nostettu 3-5, niin niitä saa niitä vajaa 50 senttisiä saa tuohon kesäkuun loppuun asti ja sitten ne heinä-elokuussa niitä enää olekaan. Että tuota, ne on niinku joko kalastetaan pois tai mitä niille sitten tai sattuukin, mutta meneehän se kesäaikana vaikeammin. Se on niinku, mitä mulla käy asiakkaita Keski-Euroopasta ja Etelä-Euroopasta, niin se harjus on niille tavallaan paljon mielenkiintoisempi kalastus. Niin kuin kalastuskalana, koska heillä ei sitä vastaavaa kalaa löydy. Ja sitten mitä tulee taimeneen, niin ne voi sitä pikkutaimenta pyytää siellä Ranskassa tai Italiassa. Ja se iso taimen, niin se taas pitää niin kuin heidän kannaltaan kestää se kalastus ennen kuin ne rupeaa sitä riippumaan. Siihen, niin kuin siihen harjuksen kokoon, kun saataisiin jollakin upilla parannusta, niin se vähentää vielä lisää sitä taimenen. Koska se suomalainenkin, niin kyllä sille se 50-senttinen harjus, niin se on aika kova juttu. Jos on kova juttu se 60 senttinen taimenkin, mutta se, että jos se harjuskanta kestää sitä kalastusta, niin silloinhan se kannattaa suunnata sinne se kalastus. Kiitoksia, Matti. Oli infra vielä, että mä kuulin, jos me ei saa siinä matkaa, että mä en tiedä, vaikka olen siellä kunnossa, että tuota, se ei ole mitenkään imakollisesti hyvä asia, että palkka jo hajoaa sinne kalastuspaikalle mentäessä. Tässä kaupungilla mutta on kehto asia, että se kaupunkihan aikoina höylös näitä kerran kesässä näitä teitä, mutta tuota, mikä liitti näitä tällä hetkellä. Niin, vielä tuli tuohon kalalajeihin, että mikä niitä ihmisiä tuo tänne, niin tässä tämä Kuusamon kalastusmatkailuhanke, mistä kanssa loppuu ilmeisesti rahat, että kun se loppuu, tämä olisikin näkyy. Ja esitteiden tekeminen, että kun mä tein niitä esitteitä jossain vaiheessa ja yritin väkisin sitten noihin venäläisiinkin laittaa rasvaevallisia kaloja, mutta sanon, niin Vesa ei antanut millään, että haukea ja tota, no niin, särkeä ja muuta kaikkea, mutta ei mitään taimenia ja harjoituksia. Kyllä se ilmeisesti niin kuin tämmöinen normaali keski-eurooppalainen tai venäläinen, että ne tulee aika pitkälti sitten hauen perässä tänne ja kaikkein vähempi arvoisen kalan meidän mielestä niin niiden perässä. Ja kotimainen porukka sitten liikkuu tuonne sitten rasvaevallisten perässä. Onko vielä Kirsille kysymyksiä, kommentteja? Meillä oli sitten kiitos Kirsille. Sitten meillä on vesialueomistajia täällä paikalla, niin haluatko isokalaskunnan Kivokin edustajat kommentoida tämä vuotukilaiset tai muut, niin Seppo oli jo Pyräkylän tuolta täällä. No, minä vuotukin kalaskunnan esimiehenä niin ottaisin tuohon vähän luottukalosta, että tämän osakaskunnan harjustakin istuttaa vuosittain uusinkin ja näin. Ja sille, että miten se kasvaa, niin se nyt on sitä tutkittu siellä viime kesänä koekaasesti ja sitä on tutkittu ja materiaalia on kommentoinut, mutta niin ihan ok tulokset tuota tuli. Niistä tuota niin ja. Tuota, samaa mieltä ne ollaan heikin kanssa tuolla niin, taimen hommasta ja että ei meille tarvitse mainostaa, että meillä ei kestä se taimen, niin ei tällä hetkellä kestä enempää painetta. Kyllä siellä niissä harjoitusalueissa ja näin. Ja yhteisötä ollaan tehty Kuvokin kanssa ja meillä ei ole ollut toistaiseksi ainakaan vuosikymmenen mitään ongelmia. Ja tuosta sitten ei ainakaan osakaskuntien edustajat niin ei ole unohtanut tästä 2020 MM-kisoja, niin kyllä meillä on viime kesänä ollut, tälle talvelle on ollut suunnitteilla niin kuin jokialueen kunnostushommat, ne on koko ajan meillä vireillä. Sinne meillä vaan Natopolis ollut mukana, mutta he saa, että vaikka se tulee siihen, niin meitä se ei häirihettä ihan yhtä, että vaikka Heikki sitä vetämään lähtisikin, mutta me ollaan viime kesänä sitä
yhteistyössä ja eikä ollut eikä sanonut problemaa. Minä puhun koko kuuntelun. Joo. Mutta meillähän huolestuttaa, että tämä huoli on, että kun se Kuusinkin joilla näkyy, niin kumminkin se 20 vuoden kisat kanssa, jotka on meidän vesialueella siellä, niin kyllä meillä pitää ne paikat olla silloin kunnossa. Ja ensi kesänä se näkyy siellä sitten, mutta siellä töitä kumminkin tullaan tekemään. Pöyvät ynnä muut. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Nekin on. Joo, se on vaan jännä homma, että kun ruvetaan tästä infrasta puhumaan teidän käytöstä, kaikista mitä tuolla jokialueella tehdään, niin jatkuva oikeastaan niin siellä se palaute on kyllä tullut ja tuo sosiaalinen media paine ja harvosti kiitosta kuuluu ja tehdään mitä tehdään ja aina sitä väärin tehdään, se siinä oikeastaan on tosi hyvä, että jos me ruvetaan tiealueisiin ja kaikkiin tämmöisiin satsaamaan ja kalastajien hyväksi tekemään ja maksamaan tiealueita ja näitä, niin siitä tulee rutina, että miksi noin paljon pannaan noihin teihin rahaa ja miksi ei panna poikasistutuksia. Että sen tuntuu olevan se pistutus ja istutus on vaan se niin kuin kaikilla mielestä. Kunhan hyvän tarpeeksi vaan jokkeen tavara, niin se palakitte ja tuopi sitä. Ja nykyaikana, kun katsotaan ja puhutaan, niin se talakotyövoimista, mutta me on huomattu tuolla istutustoiminnassakin, mikä on erittäin suuri ponnistus ollut. Nyt sitä ei tällä hetkellä ole, koska ei niitä polkaisiakaan saada. Niin puhutaan talvella ja näin tuskuaikana ja auringonpaisten aikana, että kyllä sitä talakoporukkaa löytyy. Ja sitten kun ne keväällä pitäisi kiireen kanssa saada ne kalat tuonne jokivarteen, niin keski-ikäisellä kantajaporukassa on 70 vuotta. Ja se on kylmä fakta. Sinne ne talakomiehet, niin sinne ei työaikana ne ensinnäkään joua. Se ei ole toiminut se homma ja siitä on ruvettu maksamaan ihan kovalla rahalla sitten, niin sitten on ruvettu saamaan porukkaa sinne. Minä ymmärrän täysin, että ei sillä kukaan enää sitä ilman rupea tekemään. Se on aivan hevosen homma, kun me lähdetään tämän poikasien viemään. Se on turha niin kuin sitä aatteen maailmasta ja aatteen palosta puhua. Se on nähty ja siihen voi vanhat ja nykyisetkin puheenjohtajat molemmilta puolin jokkeen, mutta miten se käytännössä toteutuu se homma. Ja kun rahaa tarvitaan ja mistä sitä saadaan, no lupatulot. Ja jos jotain infraa rakentamaan, niin Kirsi Luoksen meillä pitää Jari Luoksen mennä seuraavaksi. Koska meillä ei enää rahat yksinkertaisesti siihen hommaan ei riitä. Se on niin kallista tuo touhu. Ja musta se, kun puhuu yläpuolisesta alueesta, tiedän senkin, että siinä he toimii 10 kilometrin säteellä. Meillä kun lähdetään Saunavaaraan, niin lähimmät asukkaat on 40 kilometrin päässä. Se on 100 kilometriä mutkin, kun sen huoltomies lähtee. Paljonko se nykyaikana maksaa ja kuka ne lähtee ajaa romuttamaan ja särkemään omia autoja, niin kuin tieto siinä. Sitten kun me tehdään tulitöitä, tulipuita ja kaikkia tämmöisiä sinne haalataan, ja vaikka me ollaan muutamalla syksynä, niin hyvää hyvyyttä löytiin liiterit täyteen. Löytiin liiterit lukkoon, niin keväällä mentiin, niin oltiin kirveellä pieksetty ne ovet paskaksi ja talven aikana oli hävinnyt ne puut sieltä. Montako tuhatta euroa ne maksaa se huoltotyö? Kaupunki ei ole osallistunut millään tavalla tähän touhuun. Anomuksia on pantu sinne. Kalastusmatkailun kehittämistä puhutaan. Kuka sen maksaa? Minä haluan nähdä sen maksajatahon. Pöljät ja viisaat päät pitää lyödä ja hakata tosissaan yhteen, että ohta luukko kopisee. Mutta miksi se vesialueen omistaja on aina se maksajataho, koska yhteistä hyvää pyritään kehittämään? Se on kylmä kopeikka, joka siellä puhuu. Ja vaikka me kuinka täällä jaaritellaan ja puhutaan hienosta asioista, mutta se on raha, joka ratkaisee siellä loppupeleissä, että me saadaan tämä homma pyörimään. Ja niitä koskaan niitä laavuta ei ole yhtään turistia ajettu pois, että ette saa olla makkaraa täällä paistamassa kalastusalueen ulkopuolella. Pannaan sinne ilmoitukset, että kalastuskausin päättyneen roskahuoltoa ja jätehuoltoa siellä ei enää ole. Mennään keväällä ja pannaan kalastuskaattorata järjestämään. Roskikset on varmasti ihan täällä. Tämmöinen on käytäntö ja tämmöinen, että tosiaankin että resurssit on rajalliset, mutta se vaatii rahaa ja se vaatii kaikkien yhteistä panostusta. Se ei kauniin puheen ei riitä. Kannattavassa mielessä ruvetaan puhumaan, mutta kokemukset puhuu sen verran syvällä rinta-aineella, että ihan aikuisten oikeasti, niin jotakin pitää ruveta tapahtumaan ja se yleensä on tulla rahapuolella, mihin se pitää se satsaus löytyä. Oli se kaupunkikunta, oli yrittäjät, ketkä tahansa, mutta yhteisen hyvän kun ruvetaan tekemään jokainen, kun se vähän sen laittaa, niin se jää yksin ja maksettavaksi, koska se on se tie on kohta loppuun käyty. Rahat yksinkertaisesti loppuun.
varmaan monesta asiasta ollaan pääosin samaakin mieltä Heikin kommenteista. Sehän pitää myös toistaa niin, että se mitä Kyvokki laittaa tai Vuotunki tai joku muu vesialoite omistaja sinne vesialueen kehittämisen kalastusmatkalle, niin sehän voi olla sitä, niin kuin sitä omavastuurahaa, mitä Naturpolis voisi tehdä hankkeen ja hakea niin kuin sen kalastusmatkailun infran kehittämiseen tai vesialueiden niin kuin joki- ja purokunnostuksiin, mitä esimerkiksi tekee tuolla tästä lähtien nämä ELY-keskuksen virkamiehet, niin siellähän tehdään tuolla Pohjanmaalla joki- ja purokunnostuksia, niin niitä pystyttäisiin niin kuin tekemään niin kuin täällä hankkeenakin ja vähän saamaan jotakin ulkopuolista rahaa. Ja kaupunginjohtajahan tuossa esitti, että kaupunki voisi lähteä jollakin summalla siihen mukaan. Sitten vähän olen toista mieltä siitä, että ei talkoolaisia olisi. Olen itsekin ollut kantamassa niitä kalavedenpoikasia ja ymmärtääkseni ainakaan meidän kalastusseuran edustajalle ei ole enää tullut kutsuja niihin kantoteihin ja niitä tehtiin ihan ilman mitään korvaustakin siinä alkuvaiheessa. Ja viime kalaskunnan kokouksessa ilmoitettiin, että me voidaan auttaa somen kautta teille hakemaan niitä talkoolaisia ja ymmärtääkseni se järvikalatutkijoissa siinä oli kymmeniä miehiä, jotka valmis osallistumaan talkoolaisiin. Että kyllä mä uskon, että niitä talkoolaisiakin löytyy, kun te vaikka somen kautta niitä pyydätte, mutta en tiedä kuinka moni teistä nyt rohkenee sinne lähteä, että kyllä sitä niin on saatavissa, mutta Mika Lappalaisella oli puheenvuoro, niin ole hyvä. Tää sen verran tuohon infraan sanon, en minä nyt oikein tiedä, mitä siellä pitäisi parantaa, kun ne on ne laavut ja kaikki olemassa ja jokivarissa ja niitä on oikeasti hyvää käyttää siellä, että enemmän se on siinä käyttäjissä sitten, että siellä poltetaan niitä, pitää ne on ne aluspuut siellä ja eletään kuin sijat pellossa, että peilin kahtumisen paikka on osailla porukasta. Että tietysti ne polttopuut on siellä välillä loppuva. Pidään nyt saada ottaa kottoa autosta tai kottoa autoon, niin varalta ne puut, kun sitä ei tiedä mitä siellä on. Ja siivota ne rostat, mutta semmoinen kysymys Vuotungille ja Kyvokille ihan nyt liittyy vähän noihin perhokisoihinkin. Niin oletteko te miettinyt sitä välimitta-asiaa, tai onko se ollut keskustelussa sille harjukselle, koska se säästäisi sitä isompaa kallaa niitä kisoja varten? Eikö sä tarkoita välimitalla mitä? Välimitalla esimerkiksi sitä, että 35 vai 40 senttinen ja siitä nuijitään ruokakalat ja yli 40 senttiset pitäisi vapauttaa tai muuta, koska se säästäisi sinne sitä emokallaa harjukselle ja sitä isompaa kallaa sinne kisoihin. Tässä olisi kaksi kesää aikaa yrittää niitä pidätellä, ensi vuonna on kisa. Joo, ei me oikeastaan olla sitä sillä tavalla mietitty, mutta tässä aikaisemmin viime kesän kisosta, niin sehän oli yritellä vähän kolmuutta, niin se kisossa on se alamitta samaa luokkaa, edelleen sitten onkaan. Ei ole ihan käynnissä täällä, että kunnossa. Ei sillä tapeta kaloja, mutta ei me olla sitä mietitty. Ilkka Pirinen ja Reili Flanderi. Ja sitten jos on joillakin vielä viimeisiä puheenvuoroja, niin sitten otetaan ne ja lopetellaan. Sen verran sitten kisojen alamittaa asiasta, että tämä on varmaan tällä hetkellä kalastusmatkailun markkinointia ennen muuta. Ja tällä hetkellä kisojen suhteen mä oon panostanut tosiaan noihin eri maiden järjestöihin. Ja ne tietää. Sitähän ne kisataan, ne on varmasti sitten se meillä se yleismarkkinointi tapahtuu. Ja sillä markkinoidaan muillekin kuin pelkille kilpailijoille. Ja arpajaisia, mä käytän tämmöisiä raakoja asioita. Kalastuskisat, nehän on vähän onnestakin kiinni. Oletteko samaa mieltä? Varsinkin jos pyydetään pelkästään isoja. Että jossakin paikassa saattaa olla niitä isoja kaloja. Ok, hyvin meni. Mutta sitten viireinen paikka, niin siellä ei olekaan yhtään niitä isoja kaloja. Ja vaikka me kalastetaan sitä pyydellä ja päästä, ihan takuulla niitä kaloja kuolee. Niitä isoja kuolee, niitä pieniä kuolee. Jos pystyttäisiin niin kuin tasa-arvostamaan sitä osallistujan tulosta sillä, että me voitaisiin mitata
ne vähän pienemmätkin kalat kuin alle 3-5 tai 3-5, 30, 2-5. Ei missään nimessä mennä niin kuin Euroopan mittoihin, että siellä mitataan 18 senttisiä. Mitähän meillä olisi aivan älyttömästi, se olisi jo ihan älytöntä hommaa. Että kun niitä on paljon, niitä pieniä, niistä menee prosentuaalisesti kuitenkin vähempi haavoittu kuin niitä, niistä isoista. Koska iso tappelee paljon kovemmin, pienemmän saa nätisti haaviin. Se on kuin hetki, kun se on haavissa ja se on kohta jo vapaata. Kun mä sillä haluan vielä keskustella, että mihinkä mittaan ollaan valmiita ja siinä kisassa. Eli mä haluaisin, että ne ei ole arpajaiset ne kisat. Toi kaveri, sillä sattuu olemaan isoja kaloja tuossa, se pärjäsi sen takia. Kun sitten naapuri, joka on ihan lähellä siinä, sillä on vaan pieniä, ei riittävän kokoisia kaloja. Munat vataan. Ei saa pisteitä kalastusta. Mutta keskustellaan tuolla MM-kisan puitteissa siitä asiasta. Välimittaa ehdotus, minäkin pikkusen kyllä kannattaisi ehkä sitä. Että miten sä sanoit, 40 viiva... No, esimerkiksi 35 on alamitta lain mukaan ja 40 ylämitaksi, niin siinä on jo aika paljon nimittäin sitä ruokakalaa löytyy noista joista. Joo. Vai mitä mieltä Liffu on Kuusingista? Joo, yli 40 pitää päästä. Joo. Henkilökohtaisesti näin, kun on kisat tulossa, niin pari vuotta, niin niillä vesialueilla, mitkä varmaan tulisi kisa-alueeksi, niin eikö järkevää olisi vesialueilla omistaa, tehdä jonkinlaisia ratkaisuja jopa täysin. Ehkä rajoittaa joitakin pätkiä niiden harrikalastuksen osalta, kun se harrihan se kala, pääkala tulee olemaan. Tai sitten tuota välimittaa, mutta vesialueet omistajat hän päättää siitä, mutta eihän ne kaikki meidän vesialueet tule olemaan siellä kisossa, mutta ne mitkä on. Että se vesialueiden omistajat niitä miettii, mutta Wieflander oli. Oli sen verran vaan, että Heikille, että kun sanoit, että kuka on kiittänyt ikinä, nyt mä kiitän, että kävin tuolla Lohikvertalla hiihtämässä viime viikonloppuna, niin siinä oli viety puita. Porukka viime kesänä varasti meitä ne puut. Sehän luettu jo Facebookissa. Joo, se laittoi kuvaa siitä tosi. No, hyvää myönteistäkin. Se on vaan, että Heikakin, että kyllähän se, mehän tämän varmaan niin nämä taukopaikat tänään, niin sanotaan, että elävät sijat pellossa, niin pistää muutama ristakameraa ja ottaa muutaman niin sanoisin nyt kuukauden kuljettaja tämän hakemassa ja pistää tuonne someen kuule kiertämään kuule, niin se on paras kuule. Juhani, ole hyvä. Kyllä tämä roskaaminen ja paikkojen särkeminen on universaali ongelma, ettei se ole pelkästään teillä ja Kuhmossa, missä sitä tapahtuu. Että se on paljon syvemmällä asenteessa ja ollaan mukamassa kuitenkin sivistysmaa, sivistyskansa. Ja kyllä on kasvatuksessa mennyt joku pieleen pahemman kerran. Eikä se ole koulun vika, vaan nimenomaan kasvatuksen vika, joka kotona lähtee. Eli aina ajatella, että kyllä joku muu siivoo, niin tämä on mun homma. Ja kyllä se täytyy, niin kuin tuossa meidänkin tuossa hankkeessa isona osana on tuo nuorten kasvusta huomaaminen. Siellä kertoo, että miksi näin tehdään, että miksi minä en tämän tyhjän purkin vielä pois, kun olen kerran täytänäkin jaksanut sen tuolta. No niin, näihin sanoihin varmaan hyvä lopettaa, että jokainen ensi kesänä hoitaa ainakin omat kalastuspaikkansa kuntoon kattoon ja omalta kalastaa esimerkiksi. Kiitoksia osallistumisesta ja toivottavasti, että mä nyt tästä joltakin aihekuvioita aina niin kattelee eteenpäin. Kiitoksia ja palataan asiaan. Kiitos.